ihan just live mennä, näkyykö tuossa. Boom! Me ollaan livessä, hyvät ystävät, naiset ja herrat. Tervetuloa Leveli-podcastiin, Leveli Beta, jakso numero 12. Meillä on tänään tosi toivottu vieras. Olette monesti kommenttikenttää laittanut. Tuokaa Sebastian ja kattokaa, kuka meillä on paikalla, hyvät ystävät, naiset ja herrat. Meillä on itse kansanedustaja Sebastian Tynkkynen. Antakaa aplodit. Saatte mitä tilaatte. Joo, hei, kiitos paljon kun pääsit tänne vieraaksi. Ei mitään, kuule mahtavaa olla täällä. Kiitos paljon. Ja siis yksi juttu mä haluan heti tässä ekana sanoa, että sä oot kansanedustajana ihan erilainen, ja jengi on niinku, sä oot jo tunnettu valmiiksi, että sä oot ottanut tosi hyvin somen alustan käyntiin, ja sulla on nyt ollut kans joku 12 jaksoa about, eikö se ollut sun omassa podcastissa, jos joku ei tiedä, niin Sevulla on oma podcasti, ja sulla menee tosi hyvin ne podcastit, ne näyttökerrat on hulluin, 40 000, 30 000, ei niinku sillä tavalla ole väliin näyttökerran, mutta onhan se kuitenkin iso juttu, kun miettii niinku ylipäätänsä näitä podcastkene, ja sä oot tullut ihan yhtäkkiä teet tyhjästä ja saanut tollaisia lukuja, varmasti tulee vielä nousemaan ja niin kuin, sulla on paljon sanomaa ja tällaista, miltä se tuntuu, että onko mennyt paremmin mitä sä olettanut toi somegeimi? Joo, siis oli ihan täysin ylläri oikeasti, jos rehellisiä olla, että mä luulen, että ehkä siinä ei mitään sen kummempaa, mä en ole mikään hullun komea mies, mulla ei mitään semmoisia muita merittejä, millä mä olisin voinut saavuttaa yhtäkkiä ison podcast-yleisön, että naama siellä vilkkuu live-lähetyksissä, mutta mä luulen, että ehkä niin kuin nykyään jengillä on jonkunnäköinen kaipuu siihen, että asioista voitaisiin puhua silleen suoraan, ja eikä niin, että joka kerta niin kuin jonkun pitää aina loukkaantua, jos ne sanot jotain tiettyä, ja myöskin se, että me ei tavallaan pelättäisi käsitellä erilaisia aiheita, ja näissä lähetyksissä niin mä oon yrittänyt niin kuin ihan laidasta laitaan, ottaa hirveän erilaisia teemoja, plus tehnyt sitä, mitä ehkä politiikassa ei olla totuttu näkeen, eli se, että kritisoi myöskin omaa puoluettaan, kritisoi myöskin sitä omaa gängiä, eikä aina sillä tavalla, että pelkästään se syy jossain muualla. Et mun mielestä politiikassa voitaisiin olla vähän silleen kriittisempiä kaikkia kohtaan, ja mä luulen, että näistä elementeistä ehkä koostuu sitten, että se lähti niinku tykilailla lentoon. Nyt tuli jo ikävä, kun viimeinen jakso oli ekasta tuottarista nyt maanantaina. Maanantaina, joo, ja siis mä näen niinku tosi paljon sussa samaa juttua kuin itsessäni, että mäkin niinku sananvapaus on tosi tärkeä mulle, ja kaikki tiedätkö tämmöiset niinku korruptio ja kaikki tämmöiset hyvävelit ja kaikki yes, muut. Lord. Tosi ärsyttävä, joo, tosi ärsyttävä juttu, ja mä haluan tietää, että missä sun motivaatio kaikille tälle, että sä oot saanut niinku mennä kohti sun oikeuskeisseihin, sulla on ollut 3, jos mä oikein muistan, oliko niitä 3 yhteensä oikeuskeissiä, mitä sä oot kyllä joo, kolmas on nyt tulossa, 2 on tuomioita tullut ja 3 on nyt ikään kuin tulossa, eli siinä mielessä mä oon kohta Suomen kiihottavin mies. Joo. Tuomiot on kiihottamista kansanryhmää vastaan. Niin. Siis yksi juttu, mä oon heittänyt läppää mun frendille, aina kun ne heittää jotain mulle, mä sanon, hei, tuo kiihottamista kansanryhmää. Mä heitän tästä vitsinästä, niin se on niin naurettava termi, se kiihottaminen kansanryhmää vastaan, että mä itse heitän aina läppää siitä. Mutta mä haluan kertoa, mikä sun motivaatio vielä ennen kuin sä olit edes kansanedustaja tälle, mikä on sut on saanut niin kuin, näin vahvasti niin kuin, taistelemaan sananvapauden puolesta niin, että sä oot valmis niin mennä 2 oikeuskeissiä ja nyt on 3 vielä menossa. Mistä toi kaikki tulee toi? Niin kuin, että jos sä kuitenkin menetät tuossa myös niin kuin paljon, koska sä oot saanut paljon, mutta siinä on ollut niin paljon riskejä, että kun sä oot aloittanut toi juttu, että mikä on ollut sun motiivi tähän? Niin kuin? Mä en ole ehkä niin paljon välittänyt riskeistä, oikeastaan edes ajatellut niitä, että miettinyt vaan sille, että mä tuun olemaan politiikassa niin kauan, kun mä pystyn olla rehellinen itselleni ja puhumaan just niistä asioista, mistä mä koen, että missä löytyy joku ongelmakohta. Oli se joku korruptio, oli se kansanedustajien tavallaan toiminta, miten ne toimii eduskunnassa, ei kerro kaikkia kansalle, oli se maahanmuutto, oli se EU, oli se syrjäytyminen, vankilat, siis mitä tahansa ongelmia, niin mä tuun puhun niistä ja sitten kun jossain kohtaa alkaa tuntua siltä, että hei, että nyt ei oikein enää kehtaa, niin sen jälkeen mun paikka ei ole enää politiikassa. Mä en ole oikeutettu tekemään enää sen jälkeen politiikkaa ja mä luulen, että tästä se ehkä nousee. Että sitä ei tavallaan mieti ehkä niin paljon just silleen riskien kannalta, että tehdään silleen niin kuin on oikein ja period. Ja mä muistan, kun sä, heti kun melkein pääsit kansanedustajaksi, sut tuli video, missä sä selitit kaikista kansanedustajan bonareista, kaikista näistä bonuksista, mitä sä kieltäydyt suurin. Mitä kaikki ne oli, mitä sä heti huomasit, kun sä pääsit kansanedustajaksi? Ja sitten yhtäkkiä alat huomaamaan, miten systeemi toimii, ja sitten sulle tuli näitä tämmöisiä kansanedustajan lisäbonareita. Sä niin kuin exposasit se aika hyvin. Mä en enää tarkalleen muista, mitä kaikki bonareita siellä oli niin kuin tarjolla sitten sulle. Joo, no kansanedustajan palkkahan muodossa, jos se ottaa se perus ensin, niin se, että se on 6 400 €, mutta sen päälle tulee sitten paljon erilaisia juttuja. Sinne tulee sen jälkeen, jos asut Uudenmaan ulkopuolella, niin se on korkeimmillaan semmoinen niin kuin verovapaa korvaus kansanedustajan työstä, niin on 1 800 €.
Ja sillä pitää sitten se työasunto hankkia Helsingistä, plus sitten kaikki muut kansanedustajan niin kuin tekemiseen liittyvät hommat pitää hoitaa. Mutta sitten mulla aika nopeasti niin kuin paljastui se, että ei siinä hirveästi niin kuin lisäkuluja tuu sen päälle. Se työasunto joo, mutta sen jälkeen niin kuin meillä ei tule mitään vaikkapa, että pitäisi maksaa omia taksimatkoja tai edes mitään HSL-korttia tai tällaisia, koska ne annetaan eduskunnan puolesta. Voit rajattomasti höylätä sitä korttia. Tai jopa se, että annetaan siis HSL-kortti kansanedustajille, että se voi käyttää julkisia. Eihän edes niin kuin mikään kaupunki anna kellekään, vaikkapa lähihoitajalla on tosi huono palkka, niin anna niille HSL-kortti, että voisi tulla töihin, vaan se pitää maksaa omasta palkasta. No sen jälkeen niin kuin kaikki tarvikkeet eduskunnassa, oma toimisto, sä menet sinne listan kanssa ja kerrot vaan, että mitä sä haluat, sulle annetaan kaikki saksista, kumeista, muita. Siihenkään ei tarvitse käyttää tätä kulukorvausta. No sen päälle sitten on olemassa ihan sairaan hyvät lomat. Nyt kun meillä päättyy istuntoviikko nyt huomenna, niin meillä seuraavat istunnot on vasta syyskuussa. Ja sitten jos ajatellaan näitä muita palkkijuttuja, niin monet on tosiaan samaan aikaan kaupunginvaltuustossa, jolloin ne voi saada jopa 3000 euroa sen kansanedustajan päälle tavallaan niin kuin palkkaa. Ja sitten on vielä erilaisia valtioyhtiöpaikkoja, niin kuin Alko, VR, kaikki tämmöiset näin, niin sieltä tulee vielä, vielä ne hillot lisäksi. Plus sitten on Arinaa edusteistoja vaikka mitä. Eikö vielä kansanedustajassa jotain S-ryhmätkin, jotain bonareita, jotain bonusprosentteja, vai menikö se jotenkin toista? Se on sille, että kun S-ryhmä se toimii semmoisella periaatteella, että se on suomalaisten omistama. Ja silloin siellä täytyy olla vaalit, joiden kautta jotkut ihmiset pääsee päättämään S-ryhmän asioista, että miten sitä hommaa tehdään. Ja monet poliitikot on just ehdolla näissä. Siinä nyt ei ole sinänsä mitään väärää, mutta siinä mä katsoisin, että kannattaisi olla tarkkana, että jos olet kansanedustajana ja vastaat koko valtakunnan asioista, ja meillä Suomessa on tämä S-ryhmä, sitten on Keskoli, K-kaupat ja Lidl-tyyli, jotka vaan pystyy kilpailemaan keskenään, niin se, että jos olet yhden näistä ikään kuin edustajistossa jäsenenä, niin se saattaa tuoda semmoista tiettyä jäävyyttä, että jos on siellä sitten, niin pitää ainakin olla tarkkana sen suhteen, että ei pelaa näitä markkinoita epäreilusti tälle yhdelle toimijalle. Mutta mä itse tein sen päätöksen, että mä en halua edes lähteä kokeilemaan, että lähteekö mun mieli heittämään jossain kohtaa, vaan mä tein silleen, että sitten kun mä pääsin kansanedustajaksi, niin vaikka mä olin päässyt aikaisemmin sinne edustajistoon S-ryhmään, niin mä erosin siitä. Joo. Totta kai se tarkoittaa, että silloin menettää rahaa ja muuta, mutta mä koen, että mun on pakko olla niin riippumaton kuin vaan mahdollista, koska mun mieli korruptoituu tosi helposti. Mä en usko, että mä oon yhtään parempi kuin muut, ja siksi mun on pakko tavallaan varjella sitä omaa mieltä. Tietysti eikö semmoisia kiusauksia? Tuossa siis, mä oon huomannut just eduskunnassa, niissä on yllättävän paljon kiusauksia, että siinä on tosi vaikea. Niin mä sain siitä tietää, mäkin luulin, että joo, jos mäkin pääsin tuonne, ei mä tekisi tolleen, mutta yksi esimerkki oli, kun oli noin Volt-mainokset, kun tuli, niin kaikkihan niin nämä somettajat, kaikki laittoi ota mun Volt-koodi tälle, mä alkoi ärsyttää, että mä olin silleen, että kaikki Volt-koodi, joka käyttää mun koodi, kaikki rahat, mitä tulee, mä ostan juustohampurilaisia, mä heitän ne sillat alas, että se ei ruoki jengiä. Joo, mä tein videoa, se tuli hauska. Mutta sitten mä huomasin, että kun sitä rahaa alkoi kertyä Volttimasta, mitäs mä tilaan yhden itselleen sitten. Mutta tuli ajatuksia päähän, että mitäs mä tilaan itselle sitten yhden ruoan, tiedätkö, ei siinä ole mitään näiden rahoilla, mutta en mä ikinä tehnyt sitä silleen. Mutta sitten mä aloin miettiä, okei, näin pienestä, ja tiedätkö, mun aivot alkoi olla tolleen, no mä mietin, että eduskunnassa tulee hullut bonarit tälleen, se on varmaan houkuttelevaa, tiedätkö, tarttua niihin juttuihin, mutta sä olit silleen, ei, sä menit vaan, paljastit kaiken ja tälleen. Mä en tiedä ketään, mutta ainoastaan ketä vähän puhunut näistä on Jallis Harkimon tubekanava. Te kaksi itse asiassa olette ainoat, jotka on kunnolla esillä tubessa, someissa. Miksi kukaan muu kansanedustaja ei käytä näitä palveluita? Onko niillä jotain salattavaa vai miksi vai eikö ne osaa käyttää sitä vai eikö ne ymmärrä, miten tärkeää se on nykyaikana se some? Mä en osaa sanoa. Se oli hauska katsoa, kun itse teki just kansanedustajan 5-päiväistä työviikosta videon, sitten teki näistä kansanedustajan edusta ja muista, niin siitä ei mennyt aina kuukauden säteellä, niin Jallis teki saman videon. Ei ihan samoilla sanoilla, mutta melkein, mutta toisaalta ehkä se voi nähdä positiivisena, että se, että jos lähdetään tekemään tällaisia avauksia, niin ehkä just sitä kautta niin kun sitten uusia ihmisiä alkaa puhua näistä, että jos meillä ei nyt ole aikaisemmin hirveästi ihmiset puhunut näistä, niin ehkä se on ihan hyvä vaan, että nyt aletaan nostaa niitä esille. Mä uskon, että tulevaisuudessa niin kuin muutkin kuin vaikka perussuomalaiset tai nyt Jallis, niin alkaa puhua niistä, että yhä useampi puolue ja tälleen. Mutta sitten ehkä se, mitä kysyit, että tämä somen käyttö, että miksi sitä ei tehdä hirveästi niin kuin yleisesti, niin mulla on vähän semmoinen käsitys, että kun päästään tuonne eduskuntaan, niin sen jälkeen, kun se kova vaalikevät on ohi, ollaan kampanjoitu, niin kun sä oot vihdoin siellä paratiisissa, tiedätkö, jos käytetään tämmöistä termiä, mitä moni ajattelee, niin sitten nyt me vaan niinku
lillutaan jälleen kerran käytännössä retorista termiä, että niin kun, 4 vuotta chillailua. niin, että nyt tavallaan mua ei voi täältä pudottaa, mulle ei voi antaa potkuja, mulle ei ole ketään mun yläpuolella tai niin kuin esimiestä, joka voisi sanoa, että ulos eduskunnasta, koska mulla on kaikista, on sun työnantaja, just mitä näin, sä oot sanonut. se on kaikista vahvin suoja, ja vasta sitten kun on seuraavat vaalit, niin voit tippua. Ja tää on vähän niin kuin ehkä ihmismielelle semmoinen elementti, että saattaa vähän ehkä laiskistaa joitain ihmisiä. Ja nyt tässä on tullut nähtyä, että niin kuin, en mä esimerkiksi edes tunnista, mä en edes niin kuin muista kaikkien edustajien nimeä, siis mun työkavereiden nimiä siellä eduskunnassa, ihan vaan siitä syystä, että ne ei koskaan avaa suutaan salissa. Ja niiden videot ei koskaan tuu vastaan somessa, koska niitä ei oo. Ja näin ollen, mitä ne tekee siellä, mä oon miettinyt. Niin, tulee sulla ikinä semmoinen musta lammas olo siellä eduskunnassa? Että on semmoinen, niin kuin, että tuntuuko se, koska mä ajattelin, kun mä näen sun eduskuntapuheita, mä katson, että kaikki ovat silleen, niin kuin ne haluaa silleen, että ne haluaa kestää, ihan kun sä ne kiduttaisit niitä sun sanoilla, niin ne sattuu niitä sana fyysisesti, tiedätkö? Siis se on huvittavaa katsoa sitä täysistuntosalia, että kun siellä on niin kuin se oikea laita, missä me ollaan, mihin meidät siirrettiin, vaikka meidän pitäisi olla keskellä, mutta me ollaan siellä oikealla laidalla, niin se on niinku, siellä on aina se perussuomalaisten niinku ryhmäsegmentti, jos me sitten istutaan ja puhutaan ja muuten, niin siellä se taas toinen vasenlaita, niin se on aika lailla tyhjillä, että esimerkiksi eilenkin, kun meillä oli iso sananvapauskeskustelu eduskunnassa, se kesti 4,5 tuntia kansanedustajan oikeudesta puhua eduskunnassa äänestäjän mielipiteitä. Me oltiin se niinku alusta loppuun, se oli niinku melkein täysmiehitys, mutta sitten muu sali oli melkein silleen tyhjänä, että en mä yksin siellä ole missään nimessä, että meillä on koko ryhmä tosi aktiivisena, vielä muita aktiivisempia puhujia kuin minä. Mutta sitten kun puhutaan monista muista puolueista, niin siellä on aika hiljaista monesti. Mitä tämä tarkoittaa nyt sitten, mistä te keskustelitte siellä? Niin se eilen keskustelu. Niin. Yksi juttu vielä ennen kuin vastaat, kun joku kysyy, onko tässä mun Slimille henkivartija. Ei, mä unohdin esitellä, anteeksi. Junnu mein. Kyllä te tiedätte, jos te olette joskus törmännyt jossain klubeissa tai muualla. Se on se, jolla se bling bling bitcoin-koru. Okei, ei mitään. No joo, jatka. Siis näytät muuten ihan oikeasti katuuskottavalta vartijalta, että se voisi olla henkivartija. Se voisi mennä kyllä. Mulla on kohtuullisen turvallinen olo tällä hetkellä, kun Nikon vieressä voi olla. Kyllä Slimmikin, sä vähän se sua suututettaisiin, niin alkaisi kuule pitch-läppiä tulee. Joo, ei mä sain, kaikki näkee, kun mä sain turpaa jo tuossa vähän aikaa. Täällä oli nyrkkeilymatsi. Ei, siis täällä studiossa. Ei, mulla oli Iran vastaan kurdi nyrkkeilymatsi. Mä olin tuomarina siinä, että siinä oli niinku 100 000 vieviä tullut YouTubessa siihen matsiin. Joo, sä et missannut se ottelu. Mä oon todellakin nyt missannut se, mutta naama oli ihan verillä, mutta anyway. Joo, mutta siis siihen kysymykseen, mitä kysyit eilistä keskustelusta, mistä siinä oli kyse, niin siinä oli kyse siitä, että noin vuosi sitten niin oli eduskunnassa ensimmäinen keskustelu, missä keskusteltiin tästä uudesta hallitusohjelmasta, eli kun on vaalit, niin sen jälkeen se puolue, jolla on eniten kansanedustajia, sitten tulee pääministeripuolue, näin yleensä. Ja sitten se päättää, että ketkä muut kaveripuolueet se itselleen ottaa ja muodostaa hallituksen. Ja niiden kanssa neuvotellaan ns. Hallitusohjelma, johon kirjataan kaikki, mitä seuraavan 4 vuoden aikana tehdään. Ja nyt oli ensimmäinen keskustelu, missä keskusteltiin siitä hallitusohjelmasta, eli mitä 4 vuoden aikana tehdään. Ja meidän mielestä, kun me oltiin oppositiossa, niin siinä hallitusohjelmassa oli niinku vääränlaisia kirjauksia, liian löysiä kirjauksia maahanmuuttopolitiikkaan liittyen. Ja yksi meidän kansanedustajista sitten tähän liittyen piti puheenvuoron. Ja hän heitti sitten semmoisen vitsin yhdessä kohtaa, hän sanoi näin, että kun teillä hallitusohjelmassa puhutaan täällä ympäristöpolitiikan puolella, puhutaan näistä vieraslajien torjunnasta, niin tämän pitäisi sijata tämän kohdan täällä maahanmuuttopolitiikan kohdalla. Ja tähän on totta kai kaikki ymmärtää, että se on sinänsä mauton vitsi, tämmöisiä lentelee saunassa ja muuta. Ja mä en itse tykännyt siitä heitosta, mutta siitä huolimatta täytyy sanoa, että koska nyt ollaan niin kuin demokratian ylimmässä pyhätössä niin sanotusti, niin silloin vaikka mielipide olisi kuinka vastenmielinen mulle, vaikka joku vihreäkin esittäisi, sitä on tosi vastenmielistä, vaikka että perussuomalaiset olette rasisteja, niin mun olisi pakko ottaa se silti vastaan, eikä mulla olisi oikeutta sille, että nyt tämä tyyppi pitää viedä oikeuteen tältä salista, koska se esittää tämmöisen mielipiteen. Koska miten lakeja voidaan eduskunnassa muuttaa, jos käy niin, että yhtäkkiä niiden näkemysten perusteella, mitä esittää siellä täysistuntosalissa, niin yhtäkkiä sut otetaankin sieltä ja laitetaan oikeussali. Eihän oikeussalissa pidä poliittisia mielipiteitä. Oikeussalissa ratkaistaan sitä, että jos joku on vaikkapa ajanut kännissä tai tehnyt raiskauksen tai varastanut omaisuutta, mutta poliitikkojen poliittiset puheet, ne mitataan äänestyskopeissa. Mutta eikö toi niiltä aika ylimielistä tehdä noin, koska mitäs sitten, kun ne ei ole enää vallassa? Niin. Sitten niitä käytetään ihan eri lailla niitä lakeja. Ja sitten ne ehkä menettää sananvapautta tai muuta. Eikö sitä ajatella
pitemmälle vai? Siis tässä on just tämä, että mehän ollaan tavallaan, tai siis ei me, mutta ne on ikään kuin avaamassa Pandoran lippaan. Et jos nyt tehdään ennakkoratkaisu siitä, että jos kansanedustaja puhuu eduskunnassa, niin se voidaan viedä oikeuteen niistä poliittisista mielipiteistä, niin entä sitten, jos seuraavien vaalien jälkeen tosiaan on ihan toiset mittasuhteet? Sittenhän se tarkoittaa sitä, että samalla logiikalla olisi moraalisti oikeutettu, että nyt näitä vihreitä ja vasemmistolaisia voitaisiin viedä oikeuteen. Mutta sanon, että mun oma näkemys on, että vaikka ne olisi tehnyt väärin meitä kohtaa tässä ja halventanut demokratiaa, niin vaikka me tultaisiin valtaa, niin mun mielestä siltikin ei saa ketään, ei edes vihreitä, ei vasemmistolaisia. Vaikka nämä tekee väärin, niin se ei oikeuttaisi muita toimista samalla tavalla. Mutta tässä positiivista on se, että nyt huomenna perjantaina, kun on tästä äänestys, se tulee olemaan Suomen historian tärkeimpiä äänestyksiä liittyen demokraattiseen päätöksentekoon. Se tullaan kaatamaan huomenna. Ja johtuen siitä, että perustuslaissa on tämmöinen pykälä, että 5/6 kansanedustajista niin eduskunnassa pitää äänestää sen puolesta, että se kansanedustaja viedään oikeussaliin. Ja perussuomalaisia kansanedustajia on jo se noin 40 kappaletta, eli kun on 200 kansanedustajaa, niin me pystytään torppaamaan, että se 5/6 ei tule niinku täyteen. Mutta mitä sitten, muistatko kuinka monta ääntä sait tasan viime vaaleissa? Se oli niinku ääniharjoitus toisiksi eniten vissiin Persuissa, jos mä oikein muistan. Se oli siis meillä, kun Suomi on jaettu vaalipiireihin, mä oon itse ollut ehdolla Oulun vaalipiirissä, ja siellä meillä on se 20 perussuomalaista ehdokasta, niin niistä sain sen eniten ääniä. Niin, eikö tässä vaiheessa, eikö siellä eduskunnassa katsota, että joo, tämä äijä, joka nyt puhuu tässä näin, että sen takana on vaikka 10 000 ihmistä, jotka on äänestänyt, että eihän ne silloin, jos ne hyökkää sun kippuun, ne hyökkää kaikki se 10 000 ihmistä, ketkä on valinnut sut sinne sun taakse. Eikö ne yhtään huomioi niitä, vaikka kuinka monta äänestäjää joku on kansanedustaja saanut, tiedätkö, enemmän kuin toiset, tai silleen, että eikö se kuitenkin anna jonkinlaista uskottavuutta arvoa sille, että joo, kuunnelkaa mitä tää sanoo, vaikka sä oot yhtään tätä mieltä, että täällä on kuitenkin tiedätkö, 10 000 ihmistä tämän takana. Niin, no siis jos kaikki kansanedustajat ajattelisi tässä asiassa kuin Slim Mille, niin meillä ei edes olisi ollut mitään tuollaista keskustelua selvä. Se olisi kaikille selvä, että demokratia on pyhä arvo ja me ei haluta mitään tämmöistä harvainvaltaa, että jotkut pikkuporukka saa päättää, mitkä poliittiset mielipiteet on oikeita. Mutta kun ei nämä kaikki tajua sitä. Niin, se on vähän melkein niin kuin vallankaappaus tollanen, niin kuin jos tollasen lain lyö läpi. Ja sit pystyy viemään kaikki väärämieliset vaan raastupaan. Niin, siis toihan on sitä, että niinku vallankaappaus muutamille ihmisille, jotka sitten päättää, että mikä on oikean sana ja mikä väärin. Ja demokratia ei tarkoita tätä. Demokratiahan tarkoittaa sitä, että joka ikisellä meistä on se yksi ääni, joka on yhtä arvokas, eikä niin, että joku pikkuporukka päättää, mikä on oikeudellisesti, poliittisesti niinku oikein. Oikein. Entä sitten nämä avustajat? Kun tässä nykyhallituksella on ennätysmäärä avustajia, ne puolustaa sillä, että nyt kun on enemmän avustajia, me hoidetaan asiat paremmin. Mutta se on hidastanut. Mun mielestä niinku, en mä tiedä, onko se hyvä juttu, että nyt on enemmän avustajia. Onko sulla itsellä paljon avustajia vai miten, mitä mieltä sä oot siitä, että nyt tässä hallituksella on näin paljon, tosi paljon enemmän avustajia kuin ikinä aikaisemmin? Onko se hyvä juttu ollut vai huono juttu? Tuossa kun aikaisemmin selitin, että miten menee tämä niin hallituksen muodostaminen niin vaalien jälkeen, niin sitten ne, jotka jää ulkopuolelle, että ketä ei otettu kaveriksi, ne on oppositiossa. Eli niin meillä oppositiokansanedustajilla, ihan tavallisilla kansanedustajilla, niin on vaan se yksi avustaja. Tähän ei ole tullut mitään muutoksia. Mutta sitten nyt tämä hallitus teki sen, että itselleen niin se otti nyt näille ministereille, niin se tuplas avustajamäärän. Ja valtiosihteereitä tuli enemmän, ja erityisavustajia tuli enemmän, ja avustajan avustaja jopa tuli. Ja nyt niillä on tällä hetkellä siis hallituspuolella, niillä on enemmän näitä avustajia kuin mitä koko oppositiossa on kansanedustajia, mikä on ihan sikkeä, jos me ajatellaan, että pitää olla aina niinku vallankäyttäjät ja sitten niinku niille se balance and check, että siellä on niinku ne kriittiset äänit, jotka kirittää sitä päätöksentekoa, niin nyt oppositio on ihan alakynnys sen takia, että ne ei ole vaan itse kansanedustajaporukka, mutta ne on vielä tuplannut avustajamäärät, niin on hullu armeija, jotka joka päivä pystyy kirjoittamaan puheita ja tekee sitä poliittista työtä. Siinä on vielä hyvä palkkakin, mä oon kuullut niillä avustajilla. Niillä on parempi palkka kansanedustajalla. Siis tossa yksi komedia. Superchatti. Super, joo hei, Tom Jones Smibbolle terveisiä. Mä en tiedä mikä Smibbo on, mut let's go. Se itse asiassa laittoi aikaisemmin jo superchat. Niin laittoi, joo mä laitoin sille, että mä ostin sille, sanoin, että sen chattirahat meni hukkaan. Mä sanoin, että kiitos, me nostaa Ferrarin niillä rahoilla. Joo, okei, no tossa Slimil, voitko sanoa Smibbolle terveisiä? No niin, Smibbolle terveisiä. No, niin, kysytään, että mitä mieltä sä oot tuosta Mikko Kärnästä? No saanko sanoa suoraan? Joo, täällä ei ole mitään. Tää on tehty tää podcast. No niin, okei. No jos seuraatte sen toimintaa eduskunnassa ja sen pitämiä puheita, niin ne on älyttömän ristiriitaisia. Siellä on muutamia tosi hyviä puheenvuoroja, mutta sitten se, että
mä sanoisin näin, että sen koko ura perustuu tietyllä tapaa semmoiselle huomionhakuisuudelle. Ja mä en tarkoita tällä sitä, että huomionhakuisuus, siis sanotaan näin, että julkisuus sun omille mielipiteille, sun musiikille, sun tuotteelle. Totta kai sun täytyy hakea julkisuutta sille, että sä saat sen, mikä sulle on tärkeää esille. Mutta kun tässä on kyse siitä, että ei ole mistään niin kuin joku tietty sanoma, mikä halutaan esille, vaan halutaan itseä hinnalla millä hyvänsä esille. Ja toimittajat jo tekee kaikissa kolumneissa, ne vetää läppää tästä Mikko Kärnästä ja sanoo, että se on se, onko tullut jo Kärnän päivän tiedote teille mailiin. Se joka päivä vetää jonkun tiedotteen ihan mistä tahansa, vaikka VR-lihapiirakoista, ja saattaa suuttaa vetää tiedotteen, jotta se vaan pääsisi lehtien palstoille. Mutta onkohan ne sen avustajat, jotka kirjoittelee niitä, vai onkohan se niin silleen, että se haluaa itse niin olla pinnalla, että se kirjoittelee joka päivä jotain? Kyllä se vaikuttaa, siis kun niitä juttuja lukee, niin kyllä se vaikuttaa, että kyse on niinku ihan hänestä itsestään. Ja kun se on nyt tyrkyttänyt itseään julkisuuteen, siis itseään niin paljon, niin nyt sitten kun tuli Seiskassa nämä kohut peniskuvista ja mistä ikinä onkaan tullut, niin nyt se oli sitten, se Mikko Kärnä sanoi, että miksi te mua niinku lehdet kirjoitatte musta tämmöisiä juttuja ja paljastatte näitä. Mutta kun se on vähän semmoinen homma, että jos nämä päätät mennä julkisuuteen, niin vaikka nääkin tiedät, niin sulla on niinku, että nää sen jälkeen enää voi kontrolloida itse asiassa sitä, vaan sun tekoja, oli ne mitä tahansa, tullaan tarkastelemaan, koska sä oot itse vapaaehtoisesti tuonut itsesi julkisuuteen. Yksi juttu, mitä mä tykkään just tämmöisissä YouTube-jutuissa on se, että kun ihmiset paljastaa ennen kuin kansanedustajat, jos ne tekee jotain huonoa, sit se pitää, että jengi unohtaa se kuukauden päästä tälleen, mutta jos joku toinen kansanedustaja tekee YouTube-video, missä mainitset, että tää teki näin, ja se pysyy YouTubessa, ja se voi katsoa myöhemmin, ja niiden maine sit menee siinä, tiedät, loppujen lopuksi, nyt sit on enemmän menetettävää nykyään, tiedät, että Spotlight on nyt vähän isompi kuin tiedät, ennen mun mielestä netin aikana, että pitää olla vähän varovaisemmin nyt kansanedustajia, voi enää pelleillä tolleen noin. Joo, siis se pitää olla ihan hullun tarkka, että se voi olla just niin kuin yksi sanominen, yksi väärä suhde, yksi twiitti, se voi olla ihan mitä tahansa, yksi sekoilu jossain mökkiviikonlopulla niin, että joku saattuu sitten ottaa jotain snappia siinä. Niin esimerkiksi itsekin nyt, kun mentiin kavereiden kanssa viettää juhannusta mökille, niin meillä oli semmoinen 20 hengen porukka ja se oli vähän noloa laittaa siihen chattiin, kun on tuntenut ne jo pidemmän aikaa, mutta mä sanoin niille, että tämä on nyt vähän noloa sanoa, mutta voidaanko sopia niin, että ei sitten musta viikonlopun aikana mitään settiä tai näin, ja sitten ne oli totta kai ne ymmärtää, mutta se on vaan, niin on pakko toimia. Mennään hetkeksi paljon vielä kysytään. Mä haluan kysyä nyt hetkeksi ihan nyt susta itsestäsi, että miten nyt kun sä oot nyt paljon aikaisemmin sä oot ollut pitkä aika ja Big Brotherista asti ollut julkisuudessa, sä oot tottunut siihen varmasti jo tässä 10 vuoden, mutta nyt kun se on mennyt vielä niinku seuraavalle levelille sen kansanedustajan myötä ja sitten vielä kun sulla on tuo YouTube-kanava hyvässä nousussa ja Facebook ja kaikki somet, niin miten niinku tunnistaakseni tosi paljon kadulla, tuleeko niinku, mä tiedän, sulla on tosi paljon niinku kannattajia, niinku positiivisia kannattajia niinku somessa ja tälleen, mutta entä livenä, mä oon kuullut, joskus sä oot jotain vähän sanonut, että niinku livenä on tullut vähän jotain, mutta onko enemmän sitten, minkälaista se on livenä sitten, kun ihmiset tunnistaa sut, mitä tapahtuu silloin, tai osaatko niinku kertoa? Joo. Varmasti jengiä kiinnostaa, mitä julkisuudessa tai tuolla julkisessa paikassa Sebu. No nyt korona-aikana on tullut tehtyä sitä, että no niin kuin tännekin kun mä tulin, niin pitää aurinkolasia päässä just sen takia, että tavallaan pystyisi sitten ehkä välttämään sitä fyysistä tavallaan, koska aina kun jos ihminen tulee juttelemaan, niin totta kai saattaa tulla aika lähellekin tai näin. Että kyllä sitä silleen tapahtuu, että sanotaan näin, että sitten kun jengi on kännissä ja jos mä oon yksin, että mulla ei ole seuralaista ja joku on kännissä, niin silloin niin voi melkein tyyli ennustaa, että se on niin 3 sekuntia. Joo, mä tiedän ihan tarkalleen, mistä puhut. Ihan tarkalleen. Mutta sitten, että jos ihminen on niin selvinpäin tuolla kadulla ja sitten tyyli mulla on mun kumppani Alan siinä vieressä, niin ihmisillä ehkä sitten on vähän korkeampi kynnys, että okei, siellä on joku seuralainen ja näin, niin ne ei ehkä halua silleen sitten kokea, että he ehkä häiritsisi. Ei se mua nyt sinänsä häiritse, mutta että silleen. Miten tapasitte Alaninkaan? Muistan, kun me tavattiin ekan kerran joskus aikanaan, niin sä seurustelit vielä naisen kanssa, muistaakseni. Kyllä, mä oon tuntenut sut pidempään kuin Alani. Mä en edes tiennyt, että sä oot seurustellut naisen kanssa. Se kohta alkaa paljastua asiaa. Joo, mekin ollaan oltu mökillä. Se oli Rauhalla joku kartano, tai mikähän se oikein oli. Miksi sitä kutsutaan sitä kompleksia, missä oli kesäpäivät silloin? Mä en muista. Mä en tainnut olla kesä. Vai eikö ne ollut siellä, vai missähän se oli? Mä olin jossain tuliko sinne, se oli joku, vitsi mä en muista mikä se tapahtuma. Oliko se joku tapahtuma? Se oli joku tämmöinen perussuomalaisten nuorten joku juttu, kun mä olin silloin kiinnostunut politiikasta. Joo, no niin siellä. Siellä oli Simon Elokin muistaakseni. Joo, kyllä. Vanha Simon. Vanha Simon, joo. Ei, joo. Mutta siis joo, silloin oli vielä
tytön kanssa, oli muuten maailman upein nainen, täytyy sanoa. Mutta mä oon siis biseksuaali, että Alanin kanssa me tutustuttiin tuossa 2017. Alan tuli Turkista opiskelemaan, hän on siis Mosambikista itse kotoisin, mutta se oli Turkissa opiskelemassa biolääketieteen insinööriksi. Sitten oli tämmöinen Erasmus-vaihto ja sitten niin se mietti, että minne se nyt lähteekö Suomeen vai lähteekö Saksaan vai oliko se Italia. Oli yksi vaihto, että sinne isä vaan sanoi, että hei, lähde Suomeen. Mä oon niin kiitollinen se isälle siitä, että sanoi tuon lauseen, koska toi lause muutti Alanin elämää ja munkin elämää sitä kautta. Alan tuli tänne Oulun yliopistoon opiskelemaan vaihtarina ja siellä sitten löysin Grindrin, kun avasin silloin sinkkuna, käytin sitä ja 300 metriä oli etäisyys ja katsoin vaan se kuva, että ei hyvänen aika, mistä tämmönen etelähedelmä on pudahtanut. Hedelmäpommi. 300 metriä, että sinne on pakko olla noissa opiskelijataloissa tuolla. Se on varmaan tullut opiskelemaan tänne. Ja me sitten sovittiin treffit Oulun yliopistolla ja kerta kaikkiaan, kun silloin mä näin sen, kun semmoinen pitkä, komea torni siinä seisoo eessä ja näin, niin mä olin aivan myyty ja mentiin sitten opiskelemaan ravintolaan siihen ekat treffit pitämään ja siitä viikon päästä sitten Alan sanoi, että joo, että you're my boyfriend now. Ja mä että okei, mä menin niin jäihin, että mä en tiennyt mitä mä sanoin ja siitä sitten lähti se meidän suhde eteenpäin. Näin se tapahtui. Mua huvittaa se, tiedätkö, kun ennen kuin mä tiesin, että sieltä tulee jotain kysymyksiä, mä laitin kysymyksiä, että se on silleen, miksi otat tätä rasista, ylikäytetty sana rasisti täällä. Mä mietin, hetkonen, tietääkö jengi, että sä seurustelet tummaihoiseen jätkän kanssa. Ja sitten vielä se, että se tekee susta automaattisesti vähemmän rasistisen kuin semmoinen, koska silloin kun sä seurustelet, se meinaa sitä, että olette paljon lähemmässä kontaktissa kuin yksikään tämmöinen tavallinen heteromies voi olla, tiedätkö, musta ihmisen kanssa, jos on musta nainen. Niin tossa itsessään jo sä oot antirasisti periaatteessa, tiedätkö, kun sä oot tumma. Mutta eikö sit ihmiset huomaa siitä, mikä siinä on, eikö sä tajuut silleen, ei kukaan ikinä sanoisi tollaista, jos ne näkisi sun kumppani sun vieressä. Siis mä oon itsekin miettinyt sitä, mulla ei mene millään järkeä, että miten ne perustelee tämän itselleen, että jos ihminen on oikeasti rasisti, niin sehän ei silloin voi sietää esimerkiksi vaikkapa tummaihoisia. Nehän on tyyliin silloin rasistille perisynti. Oikeastaan voi sanoa, että se Valorin mukaan niin tulee, että kuinka paljon pahempi ihminen rasistille joku tyyppi on. Ja Alan nyt on siitä tummimmasta päästä. Niin, että miten ne tämän perustelee itselleen. En mä ole päässyt vieläkään tajuamaan, että mistä on kyse, mutta se on varmaan jotain semmoista tietyn tyyppistä persuvihaa. Tässä pitää muistaa se, että persut on tosi nuori puolue. Meillä oli Suomessa tosi pitkään 3 puoluetta. Meillä oli kokoomus, demarit ja sitten oli keskusta. Ja ne piti valtaa. Ja niillä oli hirveä määrä kansanedustajia eduskunnassa. Ja sitten kun persut tuli uusine mielipiteineen, niin se tarkoittaa sitä, että kun meillä alkoi nousee hirveällä vauhdilla kansanedustajia sinne, niin sieltähän valtapaikoilta näitä elitistejä alkoi tippumaan kunnolla alas. Joo, se oli hyvä katsottavaa. Ja hullut vihat sen päälle, koska me ollaan niin vaikea kilpailija niille, koska kukaan muu ei oikein uskalla puhua ehkä niistä asioista, vaikkapa EU-kritiikki tai maahanmuuttokritiikki, joten niillä on vähän ne on jättänyt pelikentän auki. Ja ainut mitä ne pystyy tehdä sen jälkeen on heittää sitä rasistikortteja ja sen jälkeen niillä ei tämmöiset asiat enää tunnu silleen, että ne merkkaa, mutta kyllä mä siis sen sanon, että ei enää hirveän moni esimerkiksi somessa uskalla sanoa. Joku ehkä saattaa heittää jossain täyssalissa silloin, kun se tietää, että me ei välttämättä saa puheenvuoroa, jos puhemies ei pyydä. Mutta sitten jossain somessa niin ei ihmiset uskalla enää heittää hirveästi sitä rasistikorttia, koska se tulee sinne kommenttikenttään heittää sen, niin siellä on välittömästi sen jälkeen 10 muuta ihmistä perustelemassa, että nyt ne aivot päälle. Siis mäkään näe mitään, mä oon aina katsonut perussuomalaiset, mä näen, että ne haluaa turvallisuutta, se on niiden teema, mutta se turvallisuuteen liittyy just tää maahanmuutto ja siihen liittyy, tiedätkö, ja sekin, että itsenäinen Suomi, että mä oon huomannut, että sä haluaa huomio pieni kissa. Nyt se kohta viittaa jotain seuraa olisi. Ja mä suojasin jo tätä näppämistä, että tää live ei mene pois päältä tai jotain. Ei tossa kissassa tiedä, kuka posessoi sitä, no ei vitsi. Mutta yksi juttu, mitä mä oon huomannut, aina kun on Suomen lippupäivä, mä oon kiinnostunut, hei, mikä päivä tänään, mä katson YK-päivä, mikä päivä tänään, UN-päivä, mä katson, mikä päivä tänään, kaikki muu paitsi mitään Suomeen liittyvää päivä. Suomen lippu, meidän ruotsalaisuuden päivä, Suomen lippu. Siis mä oon miettinyt, että onko me ollaan menetetty kokonaan itsenäisyys, jos puolet Suomen lipun päivistäkin ei liity suomalaisuuteen mitenkään. Että toi on vähän hassu juttu, että mä oon kiinnittänyt siihen huomioon. Mutta toi, mitä just mä sanon turvallisuus, niin siihen liittyy just näitä, eikö ihmiset halua eikö jengi on nähnyt esimerkiksi Ruotsissa,
Esimerkiksi yksi, mitä mä huomannut, mä asun itse Myyrmäessä. Siellä on nyt tullut tosi paljon ulkomaalaisia, mutta tosi paljon ulkomaalaisia frendejä. Mä itse ulkomaalaisia niin taustalla, mun vanhemmat on Iranissa pakolaisina tullut tänne. Mutta kun mä näen ne haitat, mä en halua sitä slummiintua, gettoa, missä on se pahin pelko. Niinku, se on se, että mä oon nähnyt nyt esimerkiksi, itis kaikki tietää, minkälainen meininki siellä on. Se on mennyt koko ajan pahemman suuntaan. Ja se turvallisuus, mä tiedän, kun mä itse yksin kävelen joskus siellä, tiedätkö, ne uudet ulkomaalaiset, sillä mä tunnettu joo, mutta tiedätkö, ei semmoiset ulkomaalaiset just tullut, ne ei tiedä mua. Sitten ne katsoo, että ne saattaa nähdä, että mä vähän semmoinen tämän tyylinen, ja ne katsoo mua tosi sille oudosti, mutta mä osaan pitää oman puolen, tiedätkö, mä osaan niinku näyttää, että mä puhun vielä jotain niinku äidinkielellä takaisin, että ne vähän yllättyy, tiedätkö, niin tai mä ulkomaalainen, kun mulla on hiukset tässä näin. Sitten kyllä menee vähän, tiedätkö, mutta mä voin kuvitella, että jos mä olisin Mimmi yöllä itiksestä, ei musta ikinä turvallista olla. Ja toinen on se Leppävaara ja Kilo-alue on mennyt ihan nyt tää kesä, jossa meet Leppävaara, Sello, Kilo, siellä on vaan pelkästään, onko se jossain toisessa ulkomaisessa paikassa, että niinku, ne on ihan uusia ihmisiä, ketä mä nähnyt, ne on tullut yhtäkkiä jostain ilmestynyt vaan paljon, ja ne tykkää mennä, että pelkästään siellä Leppävaara, Sello-alueella on niinku 10 eri tämmöistä ulkomaalaisia kauppoja, kaikkea, niinku, mä näen, että se alkaa slummitua, että mä en halua Ruotsin Malmoa tänne näin, jos joku, aina jos mä sanon, että mä haittaa maahanmuuttoa vastaan, niin mä sanon, niinku, kattokaa Malmoa, että haluuks joku, jos sä tykkäät maahanmuutosta, niin mene Malmoon viikoksi, please, mene kattoo mikä, haluat sen Suomeen tänne, näin, turvallisuus on arvokas asia, mä haluan, että me menetetään se, ja niinku, näet säkin sen samanlaisena, vai mikä niinku? Joo, ja se on jännä homma, että just ennen vanhaa, kun tänne tuli silloin niitä ensimmäisiä pakolaisia, niin silloin se pointti oli se, että ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa kuin integroitua. Ja se oli kaikilla suomalaisilla niin kuin jotenkin politiikassa se lähtökohta, että joo, että pitää oppia kieli, pitää mennä töihin, aletaan noudattaa suomalaista kulttuuria, mutta tässä kun sukupolvia on mennyt eteenpäin, niin yhtäkkiä tämä ajattelu on jotenkin löystynyt. Ja sitten sen jälkeen yhtäkkiä monikulttuurisuudesta on tullut joku jumala. Että se, että suomalaisella kulttuurilla ei ole enää samalla tavalla arvoa, jopa niin kuin puhuit näistä päivistä, että suomalaisuuden päivänäkin niin toivottaa hyvää Ramadania, että mitä ihmettä, että jopa kielletään se, että ei se ole olemassa mitään suomalaisuutta. Ja sen jälkeen se tarkoittaa sitä, että eihän meillä enää sen jälkeen niin kuin ole moraalista, me ei voi sanoa niille ihmisille, että hei, että noudattaa tätä suomalaista kulttuuria, suomalaisia arvoja maassa maan tavalla. Tämä on löystynyt ihan hirveän paljon. Ja nyt nämä uudet maahanmuuttajat, jotka on tänne tullut, niin ne just niin kuin puhuit, niin ne pääsee kettoutumaan aivan eri tavalla, kun niitä ei tarvitse oppia sitä toista kieltä, kun niillä on ihan valtava yhteisö jo, niitä somaaleja tai arabiankielisiä ihmisiä, ja nyt viimeisempää vielä Kela alkaa tarjoamaan arabiankielistä palvelua. Siis ajattele, ihan käsittämättä. Se on niinku, siis sillä oikein häväistään sitä, että integraatiota voisi tapahtua, ja ei ole mikään ihme sen jälkeen, jos meillä nyt alkaa syntyä tällaisia varjoyhteiskuntia. Ennen kuin sä sanot, mun faija siis on ammatiltaan myös tulkki. Ja mä katson ne tulkkauskulut, tai siis paljon mun faija saa tuntipalkka, tulkkaajan tuntipalkka. Ihan hullu, että puolet keistä on semmoisia, että ei se tarvitse edes mennä ne peruun, ja tälleen siis ihan turhaa verorahojen tuhlausta. Jengi ei taju oikeasti, jos on vaan yksi juttu vaan, tiedätkö, siis ihan hirveät kulut niissä on, niinku, siis pitää oikeasti miettiä loppuun asti. Mä en tiedä, miksi ihmiset pelkää tilastoja, niinku, onko tilastojen esittäminen rasismia? Siis tilastot on tilastoja, numerot ei valehtele, mä sanon ennen Suomesta, mutta niinku, tilastot on tilastoja, et sä voi lähteä väittämään tilastoja vastaan. Joo. Niin siis mulla tulee vaan mieleen, että sä sanot, että on löystynyt, mutta nämä ihmisethän ajaa tätä politiikkaa tahallaan. Ja sitten kun monet kansalaiset sanoo, että esimerkiksi että se joku vihreiden kansanedustaja on vaikka tyhmä. Mutta mun mielestä se on niinku tosi tyhmästi, että sehän tietää, mitä se tekee, ja se tekee sitä tietoisesti ja se ajaa sitä asiaa, niin eihän se ole tyhmä, se on vaan se juttu. Niin se on sen poliittinen tavoite, ja tosiaan niin. Kyllä voi sanoa siitä, että kyllä niin kuin ei voi pelkästään syyttää näitä, jotka on tullut sen jälkeen maahanmuuttaja. Toki sielläkin on ollut tätä halua, että me ei haluta luopua niistä arvoista. Monella on se, että me halutaan vaikkapa, että nainen pysyy kotona ja se on meidän omaisuutta. Se on tosi monella. Mutta sitten myöskin tämä, että poliitikkoja voi aivan hyvin syyttää myöskin asiasta. Se, että miten vaikka vihreät tai vasemmisto on tässä asiassa toiminut, ne on alkanut yhtäkkiä glorifioimaan tätä muuta. Ei siinä ole mitään pahaa, jos ihmiset näyttää eriltä. Ei siinä ole mitään pahaa, jos meille tulee erilaista ruokakulttuuria. Ei siinä ole mitään pahaa, jos meillä on erilaisia kauniita vaatteita. Mutta siinä on pahaa, jos naisella ei niin kuin oman isänsä tai kumppaninsa painostuksesta ole oikeutta vaikkapa esimerkiksi riisua purkhaa pois, hän joutuu pelkäämään vaikka kunniaa, väkivaltaa tai muuta. Ja sitten me glorifioidaan sille, että islam on rauhan uskonto ja tämä on ihan mahtavaa, mitä teette. Niin kuin siinä poliitikoilla tapahtuu tämä virhe. Sen jälkeen me ei voida tehdä enää mitään järkevää ikään kuin kotouttamispolitiikkaa. Mulla on tässä nyt niinku kaksi, kun mä haluan sanoa yhden jutun, että islamis jengi unohtaa on sunnisia ja sitten on eri tasoisia islameita. Tässä mä haluan
pääseisi puolustaa. Tiedätkö, niin mä yritän olla tosi tasavertainen. Mun mummo itse muslimi. Sen verran mä niin sanon, ja sitten iranilaisissa on se, tiedätkö, ne hyvä puolen muslimi, ne ei ole ne äärimuslimit. Mutta siinä esimerkiksi, kun jengi sanoo, että Eurooppa, tiedätkö, se isoin pelko tämmöisillä näillä oikeistolla on se, että Eurooppa ja Suomikin vaikka islamisoituisi. Ja niin kuin, siis tilastollisestihan se näyttäisi siltä. Mutta yksi juttu, mitä ne unohtaa, tai mitä mä itse haluaisin uskoa, on se, että sitten kun nehän itse jotkut nämä islamistit on myöntänyt, että ne haluaa oikein sitä, että ne yrittää vallottaa Euroopan tällä tavalla, ne synnyttää paljon lassi tälle. Mutta se ongelma on siinä, että kun mä nähnyt kuitenkin, tiedätkö, mä oon niin paljon näitä nuoria, uusia sukupolven islameita, jotka on ollut täällä, ne kuitenkin sen verran sopeutuu Suomeen, niistä ei tule lähelläkään ääri-islameita. Niistä tulee niinku, ne ei noudata välttämättä Ramadania, ne juo alkoholia, ne kuitenkin jonkun verran, ne suomalaistuu aika paljon, että mä uskon, että islam tulee sillä tavalla leviä, miten jengi on niinku ehkä päässään kuvitellut, että se tulee olla semmoista lievempää islamia. Mä itse uskon siihen, että ei tule semmoista burka-meininkiä. Mä en hirveästi nähnyt burka-naisia ainakaan täällä alueella hirveästi. Niinku, onneksi niinku, ei ole ollut sellaista. Niinku. Ja siis ei siinä mitään, jos haluat pitää semmoisen vapaaehtoisesti, niin pidä vaan, mutta kun siinä on se turvallisuuskysymys just ongelmana, että sille, jos me annettaisiin, niin näkyy vaan silmät, tiedätkö? Se on silleen, niin sitä voi käydä aika paljon hyväksikin, tiedätkö, sillä tavalla. Mä haluan kysyä siitä, että mulla tulee siis mieleen silleen, että jos sä näytät jollekin tuollaiselle, joka puolustaa niin vaikka haittamaahanmuuttoa, sanotut tilastoja, niin onko se mahdollista, että niitä lobataan, niitä ihmisiä, silleen, että vaikka ne tietää ne tilastot, niin ne silti ajaa sitä asiaa, koska etujärjestöt pyytää niitä. Koska mä tiedän sen, että nehän tuhotaan ne listat, että mikä kansanedustaja on tavannut siinä päivänä eduskunnassa, niitä ei saa esimerkiksi media käsiinsä. Kyllähän siellä siis selkeitä linkkejä on tämmöisiä kehyjärjestöjä ja sitten erilaisia monikulttuurisuuteen liittyviä järjestöjä, jotka tapailee kansanedustajia ja jota kautta myöskin sitten esimerkiksi jos kansanedustaja tippuu, niin moni saattaa päästä just näihin järjestöihin töihin ja myöskin heidän tuttujaan, kavereitaan pääsee töihin. Sitäkin on. Nyt me ollaan esimerkiksi uudistamassa tätä, että mä oon itse siinä työryhmässä, joka on nyt tekemässä tätä lopparirekisteriä, eli se on pakko julkaista, ketä oot nähnyt. Mutta mä uskon, että vieläkin isompi ongelma kuin tämä, mistä mainitsit, mikä on ongelma kyllä, mutta vieläkin isompi ongelma on se, että se naivius. Siis se naivius, että ei ymmärretä, että se olisi näiden maahanmuuttajien etu, jos ne jättäisi just ne väärät asenteet pois. Kun tätä tuntuu olevan silleen ihmisten vaikea tehdä eroa, että kyllä saa tuoda omaa vaikkapa ruokakulttuuria tai omia vaatteita tai jopa omaa kieltäänkin tai muuta, mutta se, että jos Suomessa ollaan, niin silloin vähintään pitäisi suomen kieli osata ja sen lisäksi pitäisi hyväksyä ne arvot, mitkä meillä oli se, että me uskotaan ihmisoikeuksiin, yhdenvertaisuuteen, tasa-arvoon ja niin edespäin. Ja tässä tulee nyt ne haasteet. Esimerkiksi vaikkapa Oulussa, niin kun me Alanin kanssa kävellään käsikädessä, niin meillä ei ole siellä haasteita sille, että joku tulisi siellä huutelemaan. Ehkä kerran tämän koko 3 vuoden aikana, niin on joku autosta huutanut, että hinttarit. Mutta täällä Helsingissä, niin täällä on siis esimerkiksi just tuossa Sörnäisten metrolla, niin siinä me oltiin menossa kävelemässä käsi kädessä, siellä oli semmoinen Helsingin vanhin homobaari, ja siitä kun oltiin tulossa, niin siellä sitten somali lähti meitä seuraamaan ja uhittelemaan siinä, ja kun me mentiin metroportaisiin, niin mä sanoin Alanille, että nyt ei käännetä katsetta tonne alaspäin niin, että me ei nähdä, mitä tuossa takana tapahtuu, koska saattaa muuten työntää meidät sitä alas. Tai sitten jos me ollaan jossain niin kuin arabiporukkaa jossakin kulmilla, niin Alan ei tykkää pitää kättä kännissä, koska se on elänyt siellä Turkissa 4 vuotta, niin se tietää, että minkälaista siellä on. Tai sitten tuossa ihan vähän aikaa sitten tapahtui Stacella, niin kun mä olin Hesburgerissa tilaamassa ruokaa, niin siellä sitten muutamia somaaleja alkoi kertomään sen meikäläisen ympärille, huusi, että hei, eikö se ole se Sebastian Tynkkynen rasisti, ja meinasi käydä päälle. Niin, mä oon nähnyt niin paljon nyt tällaista täällä Helsingissä, mitä Oulussa ei ole, että mä näen sen, että semmoista tiettyä gettoutumista ja oman kulttuurin vaalimista, niin sitä niin kuin liian paljon alkaa tapahtumaan. Tässä meidän pitäisi pystyä tekemään se ero, että arvot hyväksytään suomalaiset, mutta sitten voi olla niitä omia kulttuurisia rakkaita elementtejä, lauluja ja muuta. Siinä ei ole mitään. Joo, ei. Mä oon ihan... Mutta tuohon mä ehkä halusin siitä, kun sä sanoit tästä, että sä et usko, että se tulee se islamisaatio vaikuttaa niin voimakkaasti, niin se on ihan totta siis sinänsä, että heistähän ei tule yhtä radikaaleja kuin mitä sitten saattaisi olla vaikkapa Saudi-Arabiassa, Irakissa, Iranissa tai näin. Mutta sitten kun verrataan sitä kontekstia, että se ei tapahdu sille, että he Iranin sisällä heistä tulee maltillisempia, vaan se tapahtuu, että suomalaiseen kantaväestöön verrattuna. Ja tässä tulee tavallaan se haaste, että silloinhan se tavallaan koko tasapaino
kumpaan suuntaan se menee. Silloinhan se ei mene tavallaan maltillisempaa suuntaan, vaan se koko kokonaisuus menee ikään kuin pikkasen radikaalimpaa suuntaan. Sen takia esimerkiksi on ollut mahdollista, että Suomesta voitiin rekrytä niin valtava määrä ihmisiä tappamaan Lähi-Itään Isiksen riveihin just näitä kaikkia jesidinaisia ja muita. Tosta mä sanon, miksi vihreällä on hirveä tarve, Haavistolla on hirveä tarve ottaa niitä ISIS-naisia tänne Suomeen niin salaa ja kaikki. Mitä niissä on, niin onko se niinku sen jotain isovanhempi vai miksi sä haluat sen niinku sinne? On silloin pakko olla joku motiivi. Pakko olla joku motiivi. Se riskeeras niin paljon sen eteen. Jotain tarinoita, että tuolla KGP:llä tai nykyisellä FSB:llä olisi jotain niinku materiaalia hänestä 90-luvulla. Joku sellainen YouTube-kanava on tehnyt jotain paljastuksia. Voi olla, mutta miksi ne haluaa niitä Al-Holin? Mutta se voi olla se syy. Että jos mä haluan kysyä Sebastianin mielipidettä. Nyt teillä on selkeästi lähteä salaliittoteoriat. Mä yritän pistää sen maltillisena just ettei mennä siihen. Mä en pysty itse vahvistamaan mitään sellaista, mitä ei niinku varmasti tiedä. Ja tää liittyy ehkä siihen poliitikon rooliin, että me voidaan puhua vaan sellaisia, mitkä on varmasti luotettavia lähteitä. Että kansalaisten tehtävä varmasti sitten on niinku erityisesti suhtautua kriittisesti poliitikkoihin ja miettiä, että voisiko tämä pitää paikkaansa näin, mutta mä en itse usko, että kyseessä on mitään sellaista, että Pekka Haavistoon kohdistus mitään kiristysyrityksiä. Mä en itse usko siihen. Mun teoria on vaan se, just päästään taas siihen naiviuteen, että he ajattelee, että nainen, joka on pitänyt toisen naisen jalkoja, että hänen terroristimiehensä on saanut raiskata sitä ja muuta, ja nainen, joka on kantanut aseita omille miehille, nainen, joka on kasvattanut meidän lapsiaan islamisteiksi, niin nämä vihreät uskoo, että tämmöinen nainen siitä huolimatta tosta noin vaan muutamissa kuukaudessa pääsee takaisin osaksi suomalaista yhteiskuntaa. Että se mieli yhtäkkiä muuttuu niin kuin jostain taikaiskusta. Mutta se, että jos nää oot kasvanut tommoseen, niin sitä on niin vaikea päästä eroon. Mitä Supo oli mieltä? Eikö se ollut sitä mieltä, että se on terve? Eikö siis se on vaara? Joo, Supo oli tota mieltä. Se eikö se kuuntele niitä Supoa sitten? Vai? No ei näköjään. Ja kaikista pahinta tässä on se, että tiedättekö paljonko Suomella on tällä hetkellä jo seurattavia tämmöisiä radikalisoituneita henkilöitä? Ei mitään aivan. Tällä hetkellä on 390. Ja kun mietitte, että meidän Supo on hirveän pikkunen lafka tämän koko poliisin sisällä, ei niillä riitä edes siihen resurssit, että ne vois 247 seurata jokaista 390. Meillä on ihan jäätävä määrä semmoisia blind spotteja, milloin saattaisi tapahtua jotakin. Ja nää ei välitä. Otetaan lisää. Joku sanoi, Suomen perustuslaki pakottaa heidän palauttamiseen. Onko tämä totta? Siis kenen? Siis noiden ISIS-naisten palauttamiseen, näin mä ymmärsin. Sitä ei ole perustuslaissa sanottu. Siis meillä on periaatteessa niin kuin meillä on semmoinen lainsäädäntö, että me voidaan karkottaa ihmisiä, jos ne syyllistyy Suomessa vakaviin rikoksiin. Ivan Jeff, bye bye. No ei, jatka vaan. Mutta sitten niin kuin näiden osalta niin me ei voida niitä palauttaa, jos ne pääsee Suomeen, koska niillä on Suomen kansalaisuus. Tuli tästä Pekka Haavisto salaliitosta mieleen nyt, kun Slimmilläkin aina pitää salaliittoteoria jaksoja tässä meidän levelissä, niin ootko sä kuullut itsestäsi ikinä mitään tuollaisia salaliittoja tai tommosia niinku teorioita, jotain, mulla on parempi. Ei pidä paikkaa? Eikö sä yhtään vainoissa, tiedätkö, että joku, tiedätkö, et vaikka sun kumppani olisi joku, että sulle yritetään tuoda jotain koovi, joku, tiedätkö, ei voi siis tietää. Siis tiedätkö mitä? Alan on niin monta kertaa puhunut tästä, kun se, että maybe I'm a Russian agent. Joo, toi on hyvä roolileikki. Se on niin oikeasti hauska, kun se vetää sen takia, että mä monesti just, jos me katsotaan jotain leffoja, vaikkapa joku Red Sparrow, ootko kattonut? En oo kattonut. Menkää kattoon. Siinä Venäjällä koulutetaan tämmöisiä todella hyvännäköisiä naisia, joita sitten käytetään korkea-arvoisiin poliitikkoihin ja vaikka keneen. Mä oon siitä löytyy se Netflixissä? Missä löytyy? Me katsottiin silloin, kun se tuli leffateatteriin. Mä en tiedä, onko se missä jakelussa tällä hetkellä. Mutta se kannattaa katsoa, sitten näistä asioista olette kiinnostuneita. Ja sitten kun mä oon näistä alanneilla puhunut, niin se on alkanut kiusaamaan mua sitten hirveästi näistä. Ja siis kyllä mun täytyy sanoa, että siis jos nyt olisin vaikkapa, että siis en voi kuvitellakaan, että meillä tulisi Alanin kanssa ero, mutta jos olisin siis nyt sinkku, niin olisi ihan hirveetä lähteä takaisin parisuuden markkinoille, kun joutuisi miettimään tätä. Mä oon ihan oikeasti miettinyt sitä, että onko toisella vaikka puhtaat jauhot pussissa. Mutta Alanin kohdalla se meni silleen, että mä olin se henkilö, joka ensimmäisenä laittoi sen viesti siellä Grinderissä. Mutta miksi olin lähellä sua, oliko se tarkoituksella? Tiedätkö, sä löydät sen, tiedätkö, tälle mun aivot toimii valitettavasti. Sä oot kyllä ihan puhas salaliittoteorikko parhaasta päästä. Sillä on aina kovia jaksoja, vaikka mistä liskoista sun muista. Siis elämä saattaisi olla tosi rankka, jos joutuu miettimään kaikkea sen kautta, entä jos tässä onkin pahempaa taustalla.
Mutta sitten ehkä tuu huijatuksi niin helposti, jos se niinku just, että miettii pelkästään kun on julkisuudessa, sä oot jo heti silleen, että niinku, tää on vaan mun julkisuuden takia tälleen, kun sä oot jo valmiiksi julkisuudessa plus vielä kansanedustaja, niin se voi olla helposti mennä, tiedätkö, niinku, jos sun pitäisi etsiä uusi kumppani, niin ei sit tulisi oikeasti varmaan mitään, tiedätkö, se on oikeasti tosi paljon vaikeampaa. Pidä kiinni vielä, kun... Mä tuun pitää, siinä on semmoinen sonni, että en kyllä tuu päästään irti ja ihan helpolla. Okei, no hyvä kuulla. Okei. Jos sinulla ei ole mitään, mulla on tässä paljon kysymyksiä. Joo, ottakaa vaan joo. Okei, täällä mennään tästä suoraan. Tässä on laitettu, että mikä fiilis tulla podcastiin, ihan ensimmäinen kysymys. Sä oot muutenkin tottunut, sä oot ollut jo joissain podcasteissa, mutta musta tuntuu, että mitä podcasti nyt Suomessa onkaan, mitä on, niin ei uskalleta ottaa poliittisia vieraita, pelätään, tiedätkö, että niinku jotkut katsojat lähtee tai pois. Että hirveän tällaista, ja varsinkin perussuomalaisten kohdalla, jengi ei uskalla olla avoimia, tiedätkö, että kukaan julkisuudessa oleva henkilö, somehenkilö, ikinä uskalla, aina ketä mä tiedän oli toi mentaalisavuketyyli, joka on niinku avoimesti perussu. Kukaan muu ei uskalla olla, sillä kukaan muu ei pidä ääntä, että ne pelkää oikeasti. Niinku onko se mentaalisavuke avoimesti perussu? Joo, se on puhunut, että se äänessä kannattaa sitä, tuossa Eetkästin podcastissa on puhunut. Okei, se on sanonut julkisesti. Joo, Aleksi Ranta. Okei, no niin. Mutta siis hyvä fiilis oli tulla ja täytyy kyllä antaa aika isoa respektiä siitä, että tavallaan teillä on rohkeus siihen, että pystyy käydä keskustelua avoimesti, että vaikkapa just se, että mä oon täällä nyt teidän vieraana, niin se ei taas tarkoita sitä, että me ollaan samaa mieltä, vaan se tarkoittaa sitä, että me uskalletaan käydä erilaisia keskusteluita ja te uskallatte antaa lisäarvoa teidän katsojille. Teillä on ihan laidasta laitaa erilaisia vieraita. Kaikki ei uskalla tarjota koko sitä lisäarvoa, mitä esimerkiksi erilaisia hullun syviä keskusteluja voi syntyä, vaan se otetaan pieneltä niin kapeakatseiselta alueelta. Ja nyt kun olin tässä just viikko sitten just toisessa podcastissa, se oli Ylen podcasti Takaisin Pasilaan, niin siellä kun mä olin, niin ne leikkasi siitä aivan hullut kritiikit pois niin kuin Yleä ja muita kohtaan. Ja niin ne otti vaan semmoiset niin kuin, ihan niin kuin sivuraiden asiat, joista ne rakensit sen podcast-jakson. Ja tätä tapahtuu Ylellä, mutta sitten vielä niin kuin muiden osalta saattaa olla niin, että ne ei edes kutsu tavallaan semmoisia ihmisiä, jotka saattaisi olla eri mieltä. Musta on hienoa, että vaikka sun kanssa, niin just äsken meillä on debatti tuosta islamisaatiosta. Me nähdään eri tavalla tämä asia, mutta silti sulla ei pelkoa keskustella tästä asiasta. Asiat ei ratkaise ilman keskustelua. Mutta mä voin sanoa, että aika helvetin ei saisi sanoa niin ei se, Helsinki niin siis, kuitenkin on myös, sinne on se sisältää sen. Mutta aika todella monella siis niin kuin julkaisijalla ja vaikuttajalla ja podcastajalla ja tubettajalla ja muulla, niin on tää pelko. Ne ei uskalla. Ei uskalla, joo, mä oon ihan samaa mieltä. Mulla on sellainen kysymys, nyt täällä on taas menee jotain Venäjä-agenttiteorioita, mä oon venäläinen agentti ja turvamies. Niin mä ajattelin, että mistä nämä tulee aina nämä, että persuja syytetään joskus Venäjä-agenteiksi. Te kuitenkin ajatte eniten kaikkea Venäjää hyödyttäviä juttuja vastaan. Onko toi se tulee yhdestä asiasta. Se on mustamaalauskampanja ja se syy, mistä se tulee, niin se on meidän EU-politiikka. Eli kun perussuomalaiset on niin kuin aivan perijuuria myöden niin kuin isänmaallinen puolue, jonka lähtökohta on se, että meidän mielestä nimenomaan yhteisön pitäisi pitää toista huolta, ja toisella yhteisöllä ei pitäisi olla määräysvaltaa ohi meidän oman yhteisön. Ja nyt kun EUn kautta tämä kuvio toteutuu, se, että kun me ollaan samassa kimpassa ja nyt niitä EU-sopimuksia on viedetty niin pitkälle, että kyse ei ole enää vapaaehtoisuuteen perustuvasta yhteistyöstä, vaan kyse on siitä, että voidaan määräenemmistöllä runnoa joitakin maita tekemään sellaisia päätöksiä, mitä ne ei oikeasti itse haluaisi tehdä, mutta kun me ollaan siinä sopimuksessa mukana, että jos määräenemmistö äänestää EU-valtiosta, niin voi pakottaa kuin valtion tekemään jotain toista. Ja tähän suhteen me ollaan kriittisiä, ja tästä vedetään aina se argumentti, että okei, perussuomalaiset haluaa pelata Venäjän pussi, että niin kuin hajanainen Eurooppa on Venäjän etu. Ei se on meidän pointti, vaan meidän pointti on se, että me ei haluta, että ei Venäjä, ei EU, ei kukaan määräisi, koska Suomi on tyyli maailman parhaita maita. Miksi niin kuin meidän täytyy tehdä asiat paskemmin vaan sen takia, että muut haluaa? Eikö muiden kannattaisi ottaa mallia siitä, miten me tehdään? Joo. Ja tuohon liittyen muuten voisin sanoa, että moni ei tiedä, nyt tulee salaliittoteoriaa, mutta tämä on totta. Let's go. Siis teillä ei ole mitään käsitystä siitä, että kuinka paljon meidän Suomen omasta lainsäädännöstä on EUsta tullutta niin kuin lainsäädäntöä. Siis ihan oikeasti, kun mä istun lakivaliokunnassa ja kaikki kansanedustajat istuu jossain valiokunnissa, missä siis niin kuin tehdään se pohjatyö laista ja sitten menee täystynsaliin, niin meille tulee ihan hullu määrä ja U-kirjeitä, jotka tulee suoraan EUsta, ja siellä suoraan asetetaan erilaisia asioita, että mitä meidän pitäisi laittaa lainsäädäntöön. Ja ajatelkaa, että jotkut säädökset, mitä EUsta päätetään,
niin ne ei edes tuu meidän täysistuntosaliin keskusteltavaksi, että mitä mieltä kansanedustajat on, vaan ne menee suoraan meidän suomalaisille virkamiehille, jotka alkaa noudattaa ja toteuttaa niitä. Ja eri professoreiden mukaan, mitä on tullut analyysiä, niin jopa 70% suomalaista lainsäädännöstä on tehty EU:ssa. Wow, ihan Ajatelkaa. summa. Niin, Se on että- ihan kuin sanotaan, että onko meillä itsenäistä päätöksentekoa. Onko tämä nyt menossa vähän niin kuin Amerikan suuntaan, että olisi kohta liittovaltio ja sitten olisi se oma byrokratia, mikä on se niin kuin tavallaan se liittovaltion byrokratia. Ja sit No maiden tämmöisiä, byrokratia. siis jos olette katsonut näitä uusimpia visioita, mitä nämä EU-johtajat on esittäneet, niin sinne suuntaanhan me ollaan menossa. Ja esimerkiksi nythän ei saa enää esimerkiksi minkään valtion lippua pitää siellä niin kuin Brysselissä, kun europarlamentaarit, niillä on tavallaan ns. Oma eduskunta, mutta se EU-eduskunta, siellä ei saa pitää sitä oman maan lippua, siellä saa pitää vaan yhtä ja ainoa lippua, mikä on EU-lippu. Ja siksi mua niin ärsyttää vaikka Helsinki-Vantaan lentokentällä, kun siellä lukee, siellä on ne tietyt kaistat, ja sitten siellä lukee semmoinen kuin, että EU-kansalaiset. Niin tää niinku syötetään pikkuhiljaa se ajatus siitä, että me ollaan EU-kansalaisia, jolla on yksi lippu, jolla meillä on se tietty hymni, ja tavallaan päätöksenteko siirretään sinne, että voitaisiin aivan hyvin puhua, että EU-maiden kansalaiset, mutta puhutaan EU-kansalaisista. Eli tää on vähän EU-psykoosi niin kuin tulos. silloin, kun Amerikka luotiin. Mutta et yksi juttu sitten- vielä, sori. Niin, silleen, että nyt me ei ollakaan enää tavallaan Suomen patriootteja, vaan että me ollaan sitten EUn patriootteja, että meistä niinku otetaan pois se. No koko ajan yritetään joo. pestä pois, ja sitten monet poliitikot on alkanutkin puhumaan jo siitä, että minä olen ensisijaisesti eurooppalainen ja vasta toisisijaisesti suomalainen. Joo. Ja siis jos mä mietin, niin mulle toi taas tuo aika hirveitä niinku mielikuvia jostain menneisyydestä, kun aletaan puhua niinku eurooppalaisista, koska se viittaa jo niin tavallaan semmoiseen, jos ymmärrätte mitä Joo, tarkoitan, joo. että siinä jos jossain tulee vastakkainasettelua, no Mutta mitä sitten, tuossa tuli just mieleen, että EU-päivänäkin on Suomen lippu, mutta siis mä meinaan, mutta yksi juttu, että auttaako tämä sitten, kun tuo Brexit tuli? Onko tämä ollut nyt, uskotko sä, että tulee vielä jotain lisämaita, kun tulee tekemään tuossa samaa? Jos tulee, niin sittenhän EU on aika riskialtis, sittenhän jäsenmaksut varmaan nousee Suomella. Ja mitä mieltä sä nyt tuossa Brexit-tilanteessa, mitä se on vaikuttaa? Onko se ollut hyvä juttu Suomelle vai huono juttu? no Mä näen sekä että, niin kun mä näen niin kuin, että kulut saattaa nousta nyt Suomella. ja ne Niin, nousee. Paavo Arhimäkihän sanoi, että velkaa voi ottaa rajattomasti, niin ei haittaa, vaikka nousee. Joo, sitten siihen me ei kannata mennä. Se on vähän niin kuin, jos joku sanoisi sulle, että voit ottaa pikavippiä loputtomasti, että ei siinä mitään. Niin, sen jälkeen kuulee on käräjäoikeudessa sun laskut aika System nopsaa. hack. Että, joo, Korothan pitää maksaa. kyllä. Mutta mä nyt haluan kysyä tästä vielä, kun tämä koronakriisi alkoi. Mä voisin siis vastata tuohon kysymykseen, anteeksi, niin, joo. eli mitä mieltä tästä Brexitistä, niin mulla on kans sinänsä niin kuin, monenlaisia fiiliksiä, mutta sanotaan, että pääasiassa niin se niin kuin vaikutti siinä mielessä hyvin tähän niin kuin eurooppalaisen tilanteeseen, että nyt vihdoin näille EU-johtajille tuli tämä selkeä viesti, että jos te meinaatte vetää seinästä läpi tämän liittovaltion, niin meillä alkaa olemaan kansoja, jotka ei enää halua olla tässä kyydissä, jos te pakotatte olemaan. Se oli ikään kuin tämmöinen alkupamaus, tämmöinen varoitussignaali, että muitakin saattaa lähteä tämän jälkeen. Ja siinä mielessä tämä oli hyvä, koska nyt voidaan aina puhua, jos ne meinaa uusia vaikka perussopimuksia, että mistä tehdään vielä enemmän liittovaltiota, niin sitten voidaan sanoa, että hei, tämä saattaa toistua. Meillä on jo esimerkki, niin vaikutusvaltainen maa kuin Britannia lähti. Mutta sitten toisaalta, niin nyt kun Britannia, joka on ollut aina semmoinen maa, joka on ollut kriittinen tavallaan niissä EU-päätöksissä, että korostaa sitä kansallista itsemääräämisoikeutta, nyt meillä on ikään kuin yksi ally ikään kuin sen EU-instituution ulkopuolella. Että on siinä mielessä just tämä on ristiriitainen tilanne, meillä jäsenmaksu nousee, mutta se, että ehkä tämä voi olla sellainen piristysruiske sille EU-keskustelulle, että tehdään enemmän asioita vapaaehtoisuuden pohjalta. Vasta sitten kun kaikki maat on valmiita johonkin päätökseen, sitten laittaa se päätös voimaan, eikä niin, että muut pakottaa sun puolesta. Niin, mulla tuli vaan tuosta rahasta mieleen, että kun nyt on tämä koronakriisi, niin saako kaikki EU-maat tasavertaisesti sitä uutta rahaa, mitä se hyrrä pyörittää siellä IMF:llä? Vai meneekö se jotenkin maan koon mukaan, vai onko sulla mitään tietoa tästä? Siis IMF on siis kansainvälinen valuuttarahasto, eli tavallaan se menee niinku, se on se kansainvälinen versio. Niin, Mut siis viitatko sä sorry, niinku, mä tarkoitan Euroopan keskuspankkia. Joo. ja siihen liittyen se oli se kysymys, Niin, että että kun nyt painettiin tosi paljon rahaa koronan takia, ja sitä jaettiin näille EU-jäsenille, niin saatiinko me niinku semmoinen reilu potti sieltä? Suomi siis Niin, meinaa. Suomi.
Mä en tiedä tuosta, mutta se, että kun nyt tätä 750 miljardin pottia, mitä nyt siellä on neuvoteltu tällä hetkellä eri jäsenmaille jaettavaksi, osa siitä on niinku velkarahaa ja osa siitä on taas vastikkeetonta rahaa, jota ei tarvitse siis palauttaa käytännössä, että se on vaan suoraa tukea. Niin tässä se tukimekanismi rakennettiin sillä tavalla, että se priorisointi oli niille maille, jotka on hoitanut huonosti omaa talouttaan, jolloin se tarkoittaa sitä, että se kannustaa, että mitä enemmän otat niitä pikavippejä ja muuta, niin sitä enemmän saat niinku tukirahaa toisilta sun kavereilta. Ja tämähän on järjetön periaate. Joo, jos jostain pitäisi palkita, niin siitä, että hoidat hyvin, jolloin se olisi oikea kannuste tehdä asioita oikein. Niin mä just hain tässä. Joo, ja sen takia niin esimerkiksi Suomi nyt joutuu tosiaan maksamaan. Se alkuperäinen suunnitelma oli, että Suomi maksaa noin 8 miljardia reipas, ja sitten Suomi saa takaisin siitä koronapaketista 3 miljardia. Ja tän osaisi niinku alastelainenkin omalla matikalla laskea, että tämä on aivan sairaan huono diili. Yksi juttu, mitä jengi ei taju, että valtiot on oikeasti yrityksiä. Et niinku jengistä, että United Stateskin oikeasti on meinaa niinku corporation. Sen takia siellä on president ja vice president. Nämä on tämmöisiä piilossa olevia juttuja, mutta pitää katsoa valtion niinku yritys. Niin sitten hiffatte just, että skämmätäänkö mitä yrityksiä, tiedätkö, tai miten valtiot skämmätään. Se oikeasti auttaa se ajattelutapa siinä asiassa. Mutta anyway, mä haluan kysyä yhden jutun. Tässä kysytään, minkä takia perussuomalaiset on hyvä puolue, että täältä kysyy Aapo. Perussuomassa mä itse tykkään just siitä, että meillä on tämä sananvapausajattelu erilainen mitä muilla puolueilla. Että niin kuin eilenkin meillä oli se 4,5 tunnin jyystä siellä salissa, niin se tuli hyvin selväksi, että mikä on se puolue, joka oikeasti sallii sen sananvapauden kaikilla. Ainoastaan sen kautta, että sananvapaus on olemassa, niin yhteiskunnat voi kehittyä. Se oli järkyttävää nähdä esimerkiksi vaikkapa Iranissa, niin minkälaisia kampanjoita siellä on ollut. Meillä ei tulisi Suomessa mieleenkään, että se olisi jotenkin radikaalia ilmaisuvapauden käyttöä, että tehdään Facebook-kampanja, missä naiset ottaa kuvia itsestään niin, että niillä hiukset näkyy. Joo, ja se on tosi riski juttu siellä Iranissa oikeasti. Mä kuulin niin paljon tarinoita. Joo, siis mulla on ihan sukulaisia. Joo, mutta Iranissa se on aivan todella radikaalia. Just sen takia, että kun siellä ei ole sitä todellista sananvapautta, ilmaisuvapautta, vaan siellä sut yrittää hiljentää, jos oot sitä tavallaan islamilaista menoa vastaan. Ja sieltä saa raipan iskuja, tiedätkö? Se on ihan jäätävää. Mutta meillä niinku se ajattelu lähtee siitä, että pitää olla sananvapaus, koska ainoastaan sen kautta yhteiskunta voi kehittyä ja mennä nextille levelle koko ajan. Tämä on se ehkä, mitä mä rakastan eniten tässä puolueessa, mutta sen lisäksi niin totta kai niin kuin politiikkasektorilla, niin me ollaan puhuttu tästä EU-politiikasta, niin mä näen, että nimenomaan pitäisi olla sitä yhteisörakkautta enemmän. Ei niin, että me nähdään, että meidän omat vanhukset vaikkapa esimerkiksi, niin kuin mätänee sinne omaan paskaansa, ja sitten niin kuin samaan aikaan meidän päätteet, että ei tonne tarvi muuten laittaa rahaa, ei ne tarvi mitään, mutta hei, lähetetäänpä näille korruptoituneille johtajille tonne Afrikkaan, että niitä ei tarvitse koskaan tehdä mitään uudistuksia omassa maassaan, kun niiden palkat tulee meidän pussista. Niin ei tässä ole mitään järkeä. Nämä on tämmöisiä politiikkasyyt taas, miksi perussuomalaiset. Mä oon kuullut sellaisen salaliittoteorian joskus. Susta tuli nyt uusi salaliittoteoria. Että ne rahat, ne avustukset, mitkä menee sinne, niin niistä tuleekin jotain himmelin kautta niitä takas näille puolueille rahaa, ketkä sitä lähettää sinne. Amerikassa on ollut niinku tällaisia todisteita tullut esille, että mä mietin vaan, että onkohan tuollaista Euroopassa tai muualla. Tuohon en taas osaa sanoa, että en osaa sanoa. Oli vaan mielenkiintoinen tommonen. Kun puhut rakkaudesta, niin joku on kysynyt, että miten muut persossa suhtautuu sun poikaystävään kautta seksuaalisuuteen? No, meillä on sille, että oikeastaan niinku siellä sympataan aika lailla, että just niinku eduskuntaryhmässä ja muuta, niin siellä tulee tosi paljon tsemppiä. Että toki siellä on meidän nuorisopuolella on ollut tämmöinen nuorisojärjestö, joka ennen se muuttui vähän tämmöiseksi etnotionalistiksi ja jouduttiin katkaisemaan poikki puolueesta. Siellä oli, jos nyt näin suoraan sanotaan kritiikkiä sinne suuntaan, niin siellähän oli tosi ikävää kommentointia meidän parisuhteesta. Joo, mä tiedän. Joo, ja se oli niinku törkeetä, mutta että jälleen kerran me ollaan semmoinen puolue, joka tekee selväksi, mitkä meidän arvot on, ja sen vuoksi me katkaistiin se nuorisojärjestö pois meidän puolueesta, koska se oli päässyt ikään kuin mätänemään, ne vääränlaiset ajatukset oli päässyt leviämään, ja nyt tämä uusi nuorisojärjestö, joka on perustettu, niin siinä ei enää sitä ongelmaa, että nyt on tavallaan silleen aika helppo hengittää, mutta että se ehkä kertoo aika paljon, että meillä oli tosiaan Oulun vaalipiirissä, missä me oli ehdolla niissä eduskuntavaaleissa, meillä oli se 20 erilaista perussuomalaista ehdolla kansanedustajaksi. Ja kenet ne valitsi sieltä sitten äänestäjät, joka sai eniten ääniä? Se oli se homo, joka seurustelee se tummaisen kanssa. Se sai eniten. Eli tavallaan se kertoo siitä, että niinku, ei, perussuomalaiset, niinku, jotka ajattelee perussuomalaista ja äänestää, niin ei se niille ole ongelma.
Mutta sitten kun meillä on se tietty taakka esimerkiksi Timo Soinista olemassa, ei kukaan varmaan, tai no voi olla, että jotkut ei ole elänyt aikaa, sillä ei muista, mutta että... Jytky! mutta että sehän oli semmoinen, että siellä oli koko ajan Raamatulla päähän kaikkia homoja. Se aina, kun sille tuli mahdollista TV-haastattelussa mainita, niin hän aina haukkui niinku homoja ja oli oikein ylpeä, rehvastelee nauro. Ja Timo Soini teki aika isoa niinku negatiivista damakea meidän puolueelle. Että no, sekin pistettiin sitten onneksi ulos, mutta että toki nämä menneisyyden varjot seuraa meitä ja siis se on ihan ok, että jos ihmiset tavallaan kritisoi näistä, että miksi tommonen puolue näistä, niillä on ne mielikuvat vielä olemassa ja nehän on sanonut väärin nämä poliitikot, mutta mä toivon, että ihmiset myöskin samaan aikaan alkaa tsekkaamaan, että mitä ne tänä päivänä sanoo ja mitä ne tänä päivänä perussuomalaiset ajattelee asioista. Okei, kiitos. Tuo oli hyvä informaation vastaus. Joo. Sitten tässä joku kysyy NATO, kyllä vai ei? Ei, okei. Ja sitten tässä kysytään, että kadutko, että et suorittanut asepalvelusta? No tavallaan joo, että kyllä se silleen niin kuin, mulla oli aika uskonnolliset lähtökohdat ja niistä lähtökohdista tuli tehtyä se päätös. Se oli hyvä vuosi, mikä tuli vietettyä. Olin Oulun helluntai-seurakunnassa silloin palvelemassa lapsia nuorisotyössä ja tuli tehtyä paljon duunia sen yhteisön eteen silloin, mutta sekin, että sitten kun paljastui just niinku homoksi ja näin, niin muthan potkastiin ulos sitten lopulta seurakunnasta, että kiitos seurasi perässä, että on jäänyt silleen harmittamaan se, että ei ole sitä kokemusta, mikä kaikilla muilla niinku jätkillä on ja joillakin naisista, plus sit se, että tavallaan niinku voisi ehkä ymmärtää eri tavalla myöskin niinku käytännön tasolta sitä, että mitä se on olla tavallaan puolustusvoimissa oikeasti tekemästä hommaa. Onko sulla niinku C-paperit? Siis mä oon siviilipalvelusmies. Siviilipalvelus, okei, joo, mä itse C-paperimiehiä. Joo, eli asevelvollisuus on siis sinänsä suoritettu, mutta sivarina. Joo, niin, sivarina, no niin, sit mä ymmärrän, joo. Ja joku kysyy, mikä meno oli Sebul Electric Carnival 2020? Olit se Electric Carnival 2020, mikä meno oli Sebul? Olit se siellä? Oliko se laivalla vai? Joo, Electric Carnival on se laiva-tapahtuma. Joo, siis me lähdettiin vaan Alanin kanssa, niin siellä oli... Eikö hetkinen, ootapa. Oliko se Alaninkaan reissu, se risteily, vai oliko se BS-nuorten kanssa? Nyt, se taisi olla itse BS-nuorten kanssa, joo. Ja niin me ei tietty, että siellä on semmoinen. Me vaan mentiin sinne. Mä olin itse siis kouluttamassa niin meidän nuoria, että miten tehdään politiikkaa, että uudet tyypit pääsis eteenpäin vaikuttaa. Ja sitten siellä oli niin Alex Mattsonia ja kaikkea tämmöistä, mitä itse on tullut kuunneltua. Sitten mä että hei, kerta kaikki, että nythän tänne tuli hyvät bändit. Hyvät säkää. Mä en muista, oliko se PS-nuorten vai oliko se, kun me Alanin kanssa käytiin semmoinen romanttinen reissu Tallinnassa. Mutta meillä on aina sattunut hyvä tuuri, että siellä on ollut hyviä niin keikkoja ja kokonaisuuksia. Joo. Mä haluan nyt kysyä yhden kysymyksen. Tässä saattaa olla sun puoleen eri mieltä, näin mä itse ymmärtänyt, mutta tämä ihan, koska mäkin haluan tietää tämä kysymys. Tässä kysytään, että dekriminalisoisitko kannabiksen, joku kysyy. Tämä on sun henkilökohtainen, et sä edusta Persuin nyt tässä, vaan tämä on sun henkilö. Mitä mieltä sä oot tästä asiasta? Joo, mulla aika monen asia on sille, niin just heti valmis kanta, niin kuin tässäkin keskustelussa varmaan tullut selväksi, mutta sitten ne osa-alueet, missä mulla ei vielä ole perusteltua kantaa, niin mä en sitten halua tavallaan lyödä lukkoon niin, että mä sanoisin jotain sellaista, mitä mä jälkeenpäin kadun. Ja tässä mulla on siis, mä oon pitänyt aika paljon just myöskin tämmöisiä IG-live- ja YouTube-live Q&A-lähetyksiä, niissä on kysytty tätä, ja mä oon just sanonut aina saman vastauksen, että ennen kuin mä oon nähnyt kaikki argumentit, jonka jälkeen mä tuun vakuuttuneeksi, niin sit mä pystyn tavallaan hyvällä omalla tulla sanoa tätä mieltä. Mutta on niitä harvoja poliittisia kysymyksiä, missä mä oon ikään kuin vielä ympäri puhuttavissa hyvillä argumenteilla. Mulle tärkeää on se, että se kokonaistilanne parantuu, eli että nuorilla on parempi olla, niin kuin useampi nuori ei syrjäydy, ja tästä näkökulmasta niin kumpi pystyy esittämään ne niin kuin paremmat argumentit, niin se tulee ratkaisee. Mites meneekö kaikilla kansanedustajilla noin vai meneekö osa vaan sen puolueen linjan mukaan ja äänestää sitä, mitä puolue haluaa? No suurin osa varmaan tekee niin, että ne menee puolueen mukaan. Mutta kun perussuomalaiset on vähän sille outo puolue siitä, että meillä ei ole semmoista tavallaan, miten se sanoisi, vähän niin semmoista ohjelmista, joka ladataan ihmiseen, kun tulee puolueesta, sun pitää olla se kokoomusrobotti ja laittaa se hieno puku ja joku mikä Rolexi-kello ja se tietyn sinisen sävyinen ja muut housut. Et sua ei koodata silleen, vaan sä voit olla oma itsesi, niin ehkä se on meillä useammilla just, että me ehkä sitten itse haetaan ne argumentit ensin. Joo, tosta nyt mä haluaisin kysyä pukukoodia. Mä mietin, miksi siellä kansanedustajat, kun sä oot sanonut, että sulla ollaan valitettu sun pukeutumisesta,
Mä mietin, että johtuuko se siitä, että niiden mielestä ne on niin arvokkaassa duunissa, niin niitä on puku päälle, että se alentaa niiden arvoja, jos sitten joku on. Mä en keksi mitään muuta syytä, että miksi joku ei valittaisi siitä, että sä pukeudut normaaliin kansalainen, kun sä oot kansanedustaja. Niin miksi silleen, en mäkään voisi kuvitella, että mä pitäisin siellä Dressman pukua päällä siellä kansanedustajalla. Eli nyt on just niin ne tilat, mistä puhuit, joku tiedätkö, itsenäisyyspäivän juhla tai joku tällainen. Et niinku, ei tarvitse vasikoida niitä nimiä tai puolueita, mutta niinku, onko siitä paljon tullut niinku tolle? Ehkä joo, kyllä sitä on jonkun verran tullut, että varsinkin nämä vanhat valtapuolet, niin siellä katsotaan vähän pahalla. Mutta mä en oikein ymmärrä sitä, että mikä ongelma siinä on, että mä oon oma itteni myöskin vaatetukseltaan siellä, koska ajattelen, että mikä on se asia, mikä tuo arvon ja arvokkuuden eduskunnalle. Niin mun mielestä se ainut juttu on se, että tekeekö eduskunta sitä asiaa, mitä sen pitää tehdä ja mitä varten ne ihmiset on sinne äänestetty. Keskittyy oikeisiin juttuihin. Niin, eli toisin sanoen, että ne ihmiset, jotka on äänestänyt näitä tyyppejä sinne eduskuntaan, ne tuo niiden äänen, niiden näköisen sen kansan esiin sinne, jotta koko Suomi voi olla edustettuna. Ja kun mä nyt voin rehellisesti sanoa, että mä en edusta ehkä sitä miten se nyt kauniisti sanoisi, niitä ihmisiä, jotka on syntynyt kultalusikka perseessä. Näin niin kuin suoraan sanottuna. Vaan Kuulitteko Westendin asukkaat? No ei vitsi. Ei siinä siis, jos sulla on paremmat lähtökohdat toisella ja sitten olet vielä itse nähnyt hirveästi vaivaa, että olet päässyt vielä pidemmällä, niin ei sitä voi arvostaa. Mutta se, että meillä on ihmisiä, jotka syntyy sellaisiin perheisiin, joilla vanhemmat ei osaa koskaan rohkaista sua eteenpäin oikeanlaisia asioita, jotka koskaan auttamassa sua kotiläksyissä ja sä oot pulassa sen jälkeen koulussa, kun sä et osaa niitä juttuja. Sulla on vanhemmat, jotka ei koskaan tajua sanoa sulle, että hei, että on tämmöisiä ASP-lainoja, että me voidaan alkaa ottaa sulle nuoresta lähtien, että sulla voi olla omistusasunto, kun sä pääset omille. Mä tuun tällaista perheestä. Vasta nyt tajunnut, että on tämmöisiä juttuja, mitä olisi voinut tehdä. Ja silloin, kun mä olin se oli jotain ala-asteen loppuluokkia, niin kun äiti aina sanoi, että ei sitä nyt töihin viitti, että kun kesäkin on nyt tulossa ja tälleen näin. Katsotaan nyt 3 kuukautta vielä ja sitten sen jälkeen kun tuli syksy, niin no otetaan nyt joululomaan saakka ja sen jälkeen, että on tässä nyt niin rankkaa ollut ja paljon oltu kaikkialla kierretty ja muuta. Et siis niin kuin mulle oli silloin ala-asteen loppupuolella semmoinen ajatus, että se on ihan normaalia, että niin kuin eletään Kelan tuilla, koska miksi mennä töihin, koska Kelakin maksaa. Jos tämmöistä perheestä tulee, niin sulla on hirveän iso riski syrjäytyä ja jäädä loukkuun näihin tämmöisiin juttuihin, etkä itse lähteä töihin ja tienaamaan ja tekemään asioita, koska kuitenkin voi sanoa näin, että jos sulla on tietty elämänrytmi olemassa, oli se mikä tahansa sun intohimo, mikä saa sut liikkeelle, niin on sulla paljon parempi elämä kuin se, että sä oot pelkästään kotia jääneenä eikä mitään muuta. Et meillä on tämmöisiä perheitä, joissa ei rohkaista nuoria ja siksi niinku, tavallaan mä haluan olla näitä ihmisiä puolustaa. Ne on niitä, jotka ajautuu pikavippikierteisiin ja muuhun, kun ne ei hoksaa, että hetkinen, täällä on tämmöiset ansat olemassa. Just näin. Tieto on hyvä asia. Jengi pitäisi oikeasti kasvattaa omaa tietomäärää. Kerro vaan Junnu, jos oli jotain. Joo, siis niin ja sitten nyt noita alkaa olla tollaisia ihmisiä aika paljon, että sittenhän ne ruokkii. Esimerkiksi Ylilaudalla on aina jotain näitä rottalankoja, missä ne kehuu, että miten ne ei käy töissä ja tällaisia. Että siitä on tullut niinku sellainen, että ennen vanhaa toi oli enemmän silleen, että sua katsottiin vähän oudosti, että miksi sä et ole töissä. Silloin kun mä olin nuori, niin sitten niinku niin nykyään sit se voi olla vaan, että ei mua kiinnostaa. Systeemi voi hyväksi käyttää. Sanotaan, että joku ottaa tuki nyt. Menee samaan aikaan pimeisiin töihin ja se tienaa verottomana sen jälkeen yhteensä tuki ja se raha yhtä paljon kuin lääkäriverojen jälkeen. Tiedätkö? Oikeasti mä tiedän tämmöisiä tapauksia. Tuossa on se, että systeemi voidaan hyväksi käyttääkin myös, sitä ihmiset tajuu. Mutta yksi juttu, mitä mä haluan kertoa, kun sulla on nyt 2 oikeuskäyntikeissiä hoidettu ja nyt on 3. tulossa. Oliko sulla silloin asianajaja? Uskotko, että jos olisi ollut Suomen paras asianajaja, saisit selvinnyt ne keissit? Ja onko sulla nyt, kun sulla on ehkä enemmän fyffeä tai jotain, niin entä tämä 3. keissi, nyt onko sulla hyvät asianajat tällä kertaa oppinut? Että mitä sä oot oppinut taistelemaan oikeudessa? Onko sillä paljon väliä, mikä asianajaja sulla tämmöisissä sananvapaustaistoissa? Sillä ei ole mitään väliä. Ei ole väliä Suomessa? Ei, koska Suomessa menee niin, että nämä kaikki on keskitetty yhden valtakunnan syyttäjän viraston kautta. Ne ei ole ne paikalliset tavallaan niin kuin syyttäjät, jotka tämä hommaa lähtee viemään eteenpäin,
vaan se on aina se sama tyyppi, Raija Toiviainen, tämä yksi henkilö, jonka kautta nämä menee. Kuulostaa reilulta. Ja kun se on se henkilö, joka tekee sen syyteharkinnan, että missä mahdollisesti on tullut se rikos, niin se on niin sanotusti, sillä on niin kuin supervalta tässä sananvapauden tulkitsemisessa koko Suomen maassa. Ja näin ollen käytännössä, kun se on siis se asiantuntija, joka määrittää, että miten tätä lakia aletaan tulkita, missä niin kuin se syyteharkinnan raja menee. Yksi henkilö. Niin tämä yksi henkilö. Oh, niin se käytännössä tarkoittaa sitä, että vaikka tuomareiden pitäisi tehdä se päätös, mutta kun tämä on ammattilainen, tuomarithan ratkaisee kaikenlaisia keissejä. Siis ne ratkaisee kaikkia raiskausjuttuja, väkivaltajuttuja, talousjuttuja ja myös näitä sananvapausjuttuja. Nehän on, tuomari hakkaa sen päätöksen sitten. Mutta kun tämä Raija Toiviainen on se, joka on paljon kokeneempi kuin se tuomarin sananvapausasiassa, koska sen tehtävänä on ajaa koko ajan vaan niitä sananvapauskeissejä. Niin se tarkoittaa sitä, että jos hän harkitsee, että tässä on tapahtunut rikos, se on käytännössä niin kuin asiantuntija-asemassa siinä, että nyt hän on tulkinnut, että näin se laki menee, ja tuomarit vaan, ne tyyliin toimii niin kuin kumileimasina. Että sillä ei niin kuin melkein mitään väliä. Kuka ton on istuttanut ton naisen sinne? No siinä aina joku tulee vuorolla, ja nyt meillä sattui tulemaan tämmöinen erittäin siis mä voin paljastaa sen, että hänen miehensä on kokoomuslainen. Okay. Ja kokoomushan viime kaudella veti just nämä vihapuhekampanjat, kun Antti Häkkänen oli oikeusministeri. Ei, mutta onko ketään sitten ylempänä kuin tuo Raija? Onko toi niinku sit niinku, onko jossain... Niin pystyykö se valittaa EU-hun tai johonkin? Euroopan ihmisoikeustuomioistuimeen pystyy valittamaan, mutta kun siellä on suomalainen sihteeri, joka sitten tekee nämä käännökset ja muut, ja se on käytännössä niinku, ne vetää tällä suomalaisella oikeuskäsityksellä, mikä määrittyy sitä tätä Eli kautta. ei voi voittaa. Joten se on vähän niin kuin, että ei tavallaan voi voittaa. Peli, missä ei voi voittaa. Joo. Mutta eikö noita huolestuttanut noita ihmisiä, että sitten kun sinne tulee joku vaikka sun mielinen, ja sitten jos se onkin niin yhtä ilkeä tommonen, niin sitten se rupeaa vaan niitten kaikkeen juttuja niinku leimailemaan. No kun nämä on just semmoisia, että ne ei niinku aattele ollenkaan, että ne on valmiita avaamaan sen Pandoran lippaan, kun ne lähtee rajoittamaan sananvapautta. Ja siinä ei ole mitään järkeä. Et en mä nyt 3. oikeudenkäynnissä, niin en varmana tuu ottamaan asianajajaa, koska se on ihan hyödytöntä. Et mieluummin mä niinku seison yksin siellä itsenäni ja loppuun saakka taistelen ja vedän ne argumentit niin hyvin kuin ikinä vaan voi, mutta ei se tule niinku lopputulosta, se ei tule muuttamaan. Mä tiedän, että se on jo päätetty. Paljon tuollaisesta tulee sitten niinku sakkoa, tai voit sä joutua vankilaan esimerkiksi tosta? No pahimmillaan voi joutua jopa vankilaan. Nehän yrittää nyt koventaa sitä tuomiolinjaa koko ajan. Että nyt tässä edellisessä, mitähän se meni, se oli niin, että mä sain yhdestä asiasta, niin se oli jotain 20 tai 30 päiväsakkoa. Mutta nyt, anteeksi, 2 se oli, mutta nyt tässä toiseksi uusimmassa keisissä, niin yhdestä asiasta tuli 60 päiväsakkoa. Wow. Ja pointti oli se, että valtakunnan syyttäjä oli antanut tämmöisiä haastatteluja, että hän haluaa lähteä koventamaan sitä tuomiolinjaa. Ja sitten kun sitä vedetään tarpeeksi pitkälle, niin jossain vaiheessa varmaan sitten voi olla niin, että alkaa tulla ehdonalaista. Ja mutta toihan kuulostaa joltain Neuvostoliitolta tai no niin, Kiinalta. Se kuulostaakin. Ja sitähän se on. Ja se on niin naurettavaa. Se on niin naurettavaa. Tervetuloa 2020. Hieno vuosi. Mikä voisi mennä vikaan? Toi on ihan hullu. No, nyt kun puhuttiin tästä, kun vähän mentiin tähän tulevaisuuden meininkiin, niin mikä sun tulevaisuuden plääni on? Sä tällä hetkellä kansanedustajana, onko sulla nyt tavoitteena joku isompi päämäärä vai metsä nyt vaan askel kerrallaan tällä hetkessä vai ootko sä yhtään miettinyt, mikä sun isoin tavoite on tällä hetkellä, että sä on vielä miettinyt pidemmälle? Pääkategoriatasolla mun tavoite on aina vaikuttaa. Se pysyy, oli se missä tahansa muodossa. Oli se nuorisotasolla, oli se kansanedustajana, oli se tulevaisuudessa ehkä Afrikassa näiden demokratian rakentamisessa, semmoisessa uuden tyyppisessä kehitysyhteistyössä, missä ei ole korruptiota mukana, vaan missä nimenomaan kitketään sitä korruptiota. Se ehkä saattaa olla tulevaisuus, mutta lähiajan tulevaisuus on se, että nyt tässä varmaan tänä vuonna loppuvuodesta tai sitten ensi vuoden puolella niin aloitan artistiuran. Ja semmoinen pitkäaikainen haave siitä, että alkaa tekemään musaa niin kuin ihan tosissaan. Kato, seuraava kysymys olisikin ollut just, että musamaku. Millaista musaa? Onko se sellaista Toni Viikinkin musaa vai minkälaista musaa? Se ei ihan semmoista, mutta sanotaan näin, että... Tiedätkö kuka mä oon kuningas voittamaan? Joo, sori, innostuu. Mutta siis siinä ytimessä on siis tämä, että ne lyriikat ei ole laskelmoituja. Kun tämän päivän musabisneksessä jo katsoo niin näitä monia Emma Gaalan voittajia ja muita, niin siellä on paljon sitä, että tehdään sellaista musiikkia niin laskelmoidusti, että se varmasti soi kaikissa mahdollisissa yöklubeissa. Tismalleen näin. En mä tiedä, se on se oikea tempo ja kaikki nämä, kaikki niin tarkkaan. Oikeat koukut ja ennen kaikkea sanat, että joka ikinen ihminen tässä maailmassa voi samaistua niihin, eli että niitä ei ole tehty yhtään kellekään. Niin, mä en tiedä, ootko sä tietoinen, että Suomen musabisneksessä niin
monelle kirjoitetaan sanat valmiiksi. Joo, tiedän miten se on hyvä, menee. kun katsoo niitä biisien käsikirjoissa, on joku 45 eri kirjoittaa, mä en ikinä pystyisi tehdä sellaista, niinku, se menisi niinku, mä en pystyisi nukkua öisin. No ei. Mutta itse mä haluan mennä siihen suuntaan, että mä lähden tekemään niin kuin sellaisia biisejä, jossa kerrotaan, just kun mä sanoin, että mä haluan olla vaikuttaja, niistä aiheista, mitkä on mulle tärkeitä, vaikka se, että niin kuin, mä haluan puhua tästä maasta, ja kun mä haluan sitä niin kuin tuhota, tai mä haluan vaikka puhua jostain semmoista, niin kuin laulaa sellaista äidistä, jonka poika on lähdössä vankilaan. Siis niistä ihmisistä, joita mä oon tavannut, ja niiden storeista, mitä mä kannan joka päivä mukana, tai niistä raiskatusta tytöistä Oulusta, kun seksuaalivyyhti paljastui, ne on sellaista musaa, että ne ei todennäköisesti pääse varmaan radiolle. No siis se, että totta kai sitä kautta, kun nyt on se 60 000 Facebookissa ja näin, niin algoritmit totta kai jo nostaa itsessään ne Spotify todennäköisesti listolle, ja sitä kautta ehkä radiossa on pakko soittaa, mutta muuten niin ne on semmoisia biisejä, että niitä ei varmasti niin kuin radiojuontajat halua soittaa, mutta mitä väliä? Mitä väliä? Mä tuun tekemään niitä niille ihmisille, tavallaan ketä mä haluan puhutella niillä sanoilla, kenen ääntä ei olla tuotu esiin. Politiikka on yksi tapa tuoda ihmisten ääntä esiin, mutta sitten on myöskin musa tai taide tai muu, vaikka teatteri. Siellä pystytään myös nostamaan yhteiskunnallisia asioita esille, ja se, että kun on soittanut niin pienestä pitäen niin kuin eri soittimia ja ollut bändeissä ja näin, niin se on ollut semmoinen, että niin kuin haluaa nostaa se jossakin vaiheessa, että nyt alkaa olla semmoinen hetki, että on pakko alkaa laulaa. Vapaassa internetissä on hyvä se, että sä et enää nuo vanhat levyyhtiöt on vähän niin kuin eliitti, eliitti. Ja ne päättää aika lailla, että mitkä menee millekin soittolistalle, mutta kun sulla on tosi paljon YouTube-kuuntelijoita tai katsojia ja kaikkea, niin sähän et sä tarvi mitään. Joo, no mäkin on just hyvä todiste siitä. Slimmillä on kans hyvä todiste. Mulla ei ole mitään lafkaa, niinku siihen kebabiin asti mulla ei ollut mitään lafkaa, että niinku ihan 20 milliä striimiä pystyy. Ei siinä tarvi, vaikka oli vahva kontrolli, playlistit, Spotify, ei ollut radiosoittoja, mutta ei tarvi oikeasti. Netti riittää pelkästään. Joo, niinpä. Oikeasti, se some riittää, ei tarvi nykyaikana. Ehkä Slimmillä voi konsultoida sun musiikkibisneksessä. Mä sanon sulle, Sebu tietää jo mitä se tekee, siis mun pitäisi ehkä jopa konsultoida sulta, koska yksin se on saanut ihan, niin sä teet se vaan niin oikein, sä tiedät vaan, mitä se joku luonnostaa tai sä oot oppinut se. Ei, mutta siis sä tiedät, kyllä somegame, mun pakko sanoa, sä tiedät tasatarkalleen, mitä se teet. Ja sama mitä Ingi sanoo, mä voin sanoa itsekin some-ekspertinä, että tää tietää, mitä tekee somessa. Mutta haluan sanoa yhden jutun vielä. Tää on mun viimeinen kysymys, sen jälkeen voi vapaat kysymykset, mitä on ollut, mutta haluan kysyä, mikä tää Hussein keissi on, että niinku, miksi se lähti yhtäkkiä sun kimppuun? Onko mitään teoriaa, miksi se yhtäkkiä lähti tyhjästä sun kimppuun? He heitti tollasen kommentin, se oli vähän outoa. Se ei ole ensimmäinen kerta Husulta. Siis se on aikaisemminkin, niin se on... Mitä se oli kommentoinut? No siellä oli siis, se oli ensinnäkin väittänyt, että me kaikki perussuomalaiset ajateltaisiin sillä tavalla, että ne suomalaiset, jotka seurustelee ulkomaalaisen kanssa, on mamupatjoja. Se oli törkeä väite, me ei todellakaan aja. Niinkö se oli se kuva? Meillä on jo itsessään aika monella just ulkomaalaisia kumppaneita, me ei olla mitään mamupatjoja. Me ollaan ihan normaaleja suomalaisia, tai ei kukaan ulkomaalainen ole mikään suomipatja, jos se alkaa taas suomalaisia. Mutta ei siinä kaikki. Sen lisäksi oli sitten vielä laittanut tosiaan kaikki. Kun meillähän se on huvittavaa, että perussuomalaisilla kansanedustajilla on koko eduskunnasta kaikista puolueista niin eniten niin kuin mamukumppaneita. Niin se oli laittanut meidän kansanedustajia niiden mamukumppanien kanssa, niin se oli semmoisen yhteiskuvan. Ja sitten siihen minun ja Alanin päälle, niin se oli laittanut sen perussuomalaisten logo, joka oli muutettu semmoisen muotoon kuin peräsuoli. Mä oon niin tottunut, että aina niinku, tavallaan niinku homorakkaus ja homoparisuhteet, ne lytätään ja aina nähdään sen niinku anaalijuttujen kautta. Se on niin niinku perus, mitä aina tulee. Ei siinä siis voisi olla sinänsä hauskaakin vetää semmoista läppää, mutta lähinnä se, että kun nyt siinä on poliittinen ihminen, joka tekee tollaista harkitusti, niin se on niinku se, mikä ihmetyttää. Ja, Hussein on tehnyt tämmöisiä niinku tempauksia aikaisemmin. Ja sillä vaan niinku, se ei voi sietää perussuomalaisia, ei yhtään. Se huomaa kyllä. Siis ei yhtään. Yeah. Ja se koko ajan niinku hyökkäilee. Mutta mä sanon, että nyt se on hyökkäillyt niin paljon ja niin epäonnistuneesti, että nyt aletaan olla jo lähellä, että Husukin lentää demareista ulos. Demarit on sietänyt kaikenlaista perseilyä maahanmuuttajilta, omilta poliitikoiltaan ne ei siedä. Mutta vaikka tämä Hussein al-Tae, toinen tämä irakilaistaustainen kansanedustaja. Niin se, joka halusi niitä juutalaisvastainen se mies. Joo, ja somaleista se on haukkunut vaikka mitään, mutta se valehteli toimittajalle, että hän ei ole sanonut tällaisia asioita ennen vaaleja. Sitten se pääsi eduskuntaan ja vasta sen jälkeen se paljasti, että joo, on hän sanonut. Koska se tiesi, että jos se olisi myöntänyt, niin se ei olisi päässyt eduskuntaan. Joo, yksi juttu mulla tuli vielä mieleen. Paljon ulkomaalaisia, mua seuraa aika paljon ulkomaalaisia just Milan Jaffe-keissin jälkeen varsinkin tälle. Miksi
ulkomaalaisen pitäisi äänestää perussuomalaisia. Miten sä sanoisit, jos ulkomaalainen sanoisi, miksi mä äänestäisin teitä, niin mitä sä vastaisit sille, että mitä hyötyä olisi ulkomaalaiselle äänestää perussuomalaisia, koska tääkin mua kiinnostaa oikeasti. Mä vastasin varmaan sillä tavalla, niin kuin Alan tähän kysymykseen just vastaisi, eli Alan on siis mun poikaystävä. Joo. Niin kun se monesti puhuu aina tästä, että jos me tehtäisiin sellaista maahanmuuttopolitiikkaa, että meillä olisi vastuu siinä mukana. Eli täällä maassa me tiedetään, että jokainen, joka täällä on, niin olisi varmasti laillisesti. Ja me tiedettäisiin myöskin, että jos maahanmuuttaja syyllistyy rikoksia, hän ei ole Suomen kansalainen, niin hänet karkotetaan täältä. Niin se aiheuttaisi sen, että sen jälkeen meiltä loppuisi nämä otsikot, mitä lehdissä on. Sen jälkeen meiltä loppuisi se, että ihmisten tarvii tavallaan niin kuin epäillä just sitä, että jos mä nyt menen Stacyn läpi ja siellä on nyt se somaliporukka, että tuleekohan se mun kimppu. Mun ei tarvitsisi epäillä. Mä tietäisin sen, että tämän maahanmuuttopolitiikan on tiukempaa ja kotoutustoimet on voimakkaampia, niin mä tietäisin, että sen jälkeen kaikilla ihmisillä, jotka täällä maassa on syy olla täällä ja ne kotoutuu tänne. Ja silloin semmoinen, tiedätkö, muukalaisvastaisuus, vihamielisyys, rasismi, ennakkoluulot, niin totta kai ne menee alaspäin. Mutta jos me ratkaistaan nämä ongelmat taas vaikkapa vihreällä tai vasemmistolaisella politiikalla, eli se, että ottaa lisää niin kuin ihmisiä, joilla ei syytä olla tässä maassa, niin silloinhan tämä niin kuin ikään kuin rasismin määrä vaan nousee. Eli tämä on se syy, minkä takia ulkomaalaisen kannattaisi ehdottomasti just perussuomalaisia äänestää, ja aika monet kurdit itse asiassa tulee aina jututtaa niin Oulussa kuin täälläkin, jos mä en tiedä miten ne on löytänyt mun politiikan, mutta kun ne just tämmöisiä aika kansallismielisiä ja muuta, niin ne ymmärtää tämän, kun on nähnyt tätä, että mitä vaikkapa irakilaiset on tehnyt tai miten somalit on toiminut täällä Suomessa, ei kaikki, mutta jotkut, niin ne monesti tulee aina valittaa tästä, että ne ei jaksa tämmöistä meininkiä enää yhtään. Joo, mä ymmärrän ihan tarkalleen, mitä sä tarkoitat tuolla. Joo, mutta tolleen mä niinku vastasin siihen. Niin mulla tuli mieleen vaan, kun sä sanoit, että tiedetään taustat, niin miksi sille, mä en muista kuka se nainen oliko väitti, oliko se sisäministeri vai kuka se oliko väitti, että kaikkien taustat tiedetään. Kansliapäällikkö. Niin jos sä valehtelet julkisuudessa noin räikeästi, mitä hän teki, niin miksi tosta ei tule, tiedätkö minkälaisen esimerkin tuo antaa kansalaisille, kun sä voit puhua ihan mitä vaan soopaa ja sitten kun sulta kysytään jälkeenpäin, kun se paljastuu, että se ei ole totta ja sun on pakko ollut tietää, että se ei ole totta, mitä ihmettä, mä en ymmärrä. Joo, koska tämä maa on niin korruptoitunut. Sen jälkeen, kun meillä on pääministeri, joka on toiminut siis hallituksessa aikaisemmin, ja se on jäänyt kiinni tämmöistä, että se on niin kuin sen hallituksen aikana annettu nuorisosäätiölle rahaa, oliko se nyt 16 miljoonaa. 16 miljoonaa? Ja sitten sieltä nuorisosäätiöstä on annettu tämän tyypin presidentinvaalikampanjan 23 300 euroa rahaa. Niin kun tämmöiset ihmiset jää kiinni, niin kuka tämä tyyppi on tänä päivänä? Hänen nimensä on Matti Vanhanen. Hänet nostettiin eduskunnan puhemieheksi. Ja nyt kun Katri Kulmuni jäi kiinni tästä, että se oli yli 50 000 ottanut esiintymiskoulutusta itselleen valtion piikkiin, ja se joutui eroamaan valtiovarainministerin paikalta, nyt se pääsi vielä hilloisemmalle tolpalle siitä puhemiehen paikalta Matti Vanhanen. Eli kun meillä tämmöistä on mahdollisuutta, niin sitten jos kansliapäällikkö sanoo, että me tiedetään kaikkien tulijoiden taustat ja puhuu paskaa, niin siis se vaan sallitaan. Ja nyt hän itse asiassa, tämä Päivi Nerk, eli tämä, joka just otit tämän esimerkki, niin häntä ollaan nyt nimittämässä siihen kaikista ikään kuin, mihin kaikki virkamiehet himoitsee, eli valtiovarainministeriön kansliapäälliköksi. Tämä alkaa niinku vaikuttaa siltä, että tuolla on joku sellainen pillin puhaltaja tuolla huipulla, ja sitten se vaan ohjailee näitä kuin jotain lemmingsejä, tiedätkö, siinä pelissä, mikä on. Tämä tekee nyt tämän jutun, mikä ei ole moraalisesti oikein tai laillista, ja sitten se nimitetään tonne, ja sitten toi nimitetään tonne, ja silleen, että se niinku, tää on tosi kummallista. Niinku, ei varmaan ehkä ihan niin, mutta sanotaan näin, että sitten kun ihmiset tulee mukaan tähän touhuun, niin ne huomaa, että täällä on niin paljon korruptiota, ja täällä saa tehdä mitä sattuu ilman, että sulle tulee seurauksia. Ja sitten nämä ihmiset alkaa niinku tekemään vielä enemmän sitä ja yrittää päästä korkeammille paikoille. Tämä me on pakko saada loppuun. Mun hermot ei kestä rehellisesti tollaista. Mä olisin ihan aivot kuumana, tiedätkö? Onneksi mä en ole edes eduskunnassa. Siis mä oon joutunut sieltä täysin. Turvallisuusuhka, mä sanon suoraan. Se alkaisi, että jos ei nyt lopu tuo puhe, niin... Joo, ei mä en pystyisi tuohon. Mä olisin ihan raivana. Joo. Kyllä mäkin joudun lähteä joskus täyssalista niin ulos ihan vaan. Päästään höyryyn, joo. Mä ymmärrän ihan täysin. Ihan järkyttävää. Joo. Paljon infoa tuli oikeasti. Hyvä keskustelu. Oli kyllä siis tää on kyllä niinku
silloin kun on tämmöinen niinku vapaa ilmapiiri, että niinku uskaltaa puhua ja sanoa mitä vaan, niin silloin se keskustelu on rennompaa. Kyllä, joo. Ja siis mielenkiintoisia näkökulmia. Paljon uutta juttua tuli mullekin, mistä mä en tiennyt. Ja oikeasti hyvä, tiedetään kuitenkin, missä tilanteessa. Jengi ei ole pimennosta, että oikeasti mitä eduskunnassa tapahtuu. Jos joku saa jotain tietoa vaan mainstream-mediasta. Että on tosi hyvä, että sinä, vaikka joku ei tukiskaan persui, silti sieltä saa semmoista uutista, mitä ei ole saa mistään muualta. Siitä mäkin tykkään, mekin halutaan täälläkin uutisoida uutisia, mitä ei uutisoida. Se on se meidän juttu. Niin tää on tosi hyvä. Nyt mä haluaisin, että lisäisi tämmöisiä kansanedustajia, jotka avoimesti kertoo, että mitä tuolla tapahtuu. Että jengi tietää, koska me ollaan pimennossa. Emme päästä sinne sisälle. Siis totta kai on näitä julkisia istuntosaaleja tällä, mutta myös sen alla tapahtuu kaikkea, mitä jengi ei vaan kansanedustajat pääsee kunnolla tietämään. Niin se on hyvä, että oikeasti joku tuo näitä juttuja esille. Ja mä sanon vaan, että kiitos paljon, jatka samaa mallia oikeasti. Iso respect mun puolelta ainakin. Kiitos. Joo, ei mitään. Hei, ei mitään. Tää oli tässä näissä, mitä tässä on, joo, ei mitään muuta ihmeellistä, ja jos tulee jotain, niin käykää ehdottomasti katsoa Sebastianin oma podcasti, siellä on tosi hyvä ja informaatiopaketti, ja ne on vielä pitkiä videoita, ja sä oot tosi hyvin laittanut tekstityksen, mistä aiheesta oot tällä hetkellä puhumassa, ja tosi mielenkiintoiset ne podcastit, ja yksi juttu, mitä tosi sanonut, että sä tosi paljon laitat, niinku, että milloin sä laitat positiivisia uutisia, että kaikki sun videot, kun jengi katsoo, näkyy, että sä niinku valitat tälle, mutta kun sä et ymmärrä, kansanedustajan tehtävä on tuoda ongelmat esiin, niin just näin, ei se tehtävä. Niin. Meillä on kaikki hyvin Suomessa, kansalaiset, älkää huolehtiko. Joo, et jos hänelläkin kuka vaan, ei se ole kansanedustajan tehtävä. Et jos Sebullakin on näin paljon valitettavaa, niin sitten näette, miten paljon ongelmia eduskunnassa sit on. Niin. Slimmille eduskuntaan, Kasper Harmaa kirjoittaa. Mä sanoisin, että ei tulisi mitään oikeesti. Joo, mun pitäisi meditoida ainakin vuoden ajan, että mä pääsisin, että pystyy hermassa siellä eduskunnassa. No joo, mutta anyway, kiitoksia vielä tosi kerran paljon. My brother, yeah. Ja yes, ei mitään, hei, pitäkää hauskaa, nauttikaa ja ottakaa selvää asioista. Slimmil kuittaa, Sebu kuittaa ja... Niko kuittaa. Jep, let's go. Burli.